Muistatko, mikä Doomilaaksossa pikkumyyn nimi oli? Pikku Good shit, man. Joo, joo. Okei, tota hetkinen, me poikettiin sivupolulle. Mistä me vähän puhuttiin, jees? Mistä me päästiin tähän yksityiskohdista? Tolkienin yksityiskohdat, ja sitten me lähdettiin tänne narkit-linjalle. Totta, joo. Totta, pitkälle päästi yksityiskohdista, kyllä, jessus. Joo, mutta kuitenkin tosi selkeä niin kuin polku siihen meni. Mitä Vanamo kuuluu? Miten on syntymäpäivä mennyt? No siis, ei tapahtu mitään erityistä. Ei tuntu, että on sen verran vanha, että ei huvita juhlia, eli peruskalsarikännit, tonkkaviiniä ja niin edelleen. Tonkkaviini. Ihan ok. Tonkkaviini on aina heijäis. Mullakin olisi viiniä jääkaapissa. Jäi viimeisestä spessustriimistä, koska ei tehnyt mieli juoda. ota minun kunniaksi. On okay. Vanamon synttäripäivä. Kulta, jaksat sä tuoda mulle lasin viiniä? Nice. Kyllä me aina yksi lasi viiniä voidaan juoda. Mulla on aina niin hyvä vaikutus ihmisiin. Aina kun sä ilmestyt, niin aletaan ryyppäämään. Joku alkaa. Niin, en mä tiedä. Mikäs siinä sitten taas toisaalta? Se on aina hyvä tiedostaa omaa alkoholin käyttöä. Mikäs se on se parempi kuin lähteä kokeilemaan, että miltä sitä enää tuntuu ryypätä? Mitä? Alkoholismi. Mitä viiniä sulla on? Mitä? Mutta mitä viiniä sulla on? Olisiko se ollut Gato Negro? Mä en ole varma enää. Mullakin on. No, halvin tonkkaviini nimenomaan. Kyllä. Ja se on oikeasti myös hyvä. Niin, kai. Niin siis mä ite juon nykyään niin saatana harvoin, että mikä alkoholi enää maistuu hyvältä. Kiitos, kulta. No niin, skool! Mulla on siis hienosti tää viini. Tässä on, by the way, tää on spritzer-muodossa, eli täällä on myös vissyä. Oi, elikkä nam. Skool, hyvää syntymäpäivää. Kiitos. No, se ihan ok. On se parempi nyt, kun ei ole juonut mitään muuta. Joo. No. Viini ei ole hyvältä sitten kuin kännissä. Coastal Star sanoo, alkoholismi, eikö se nimenomaan pitäisi olla toistepäin? Kyllä, mun sanoissa oli pieni ironian maku. Okei. Okay. Hei, life is strange. Nyt sä voit kertoa mulle, miten mä pärjäsin. Sulla jää aika paljon niin kun meni ohi. Sillain, siis siellä olisi ollut vielä jotain niin kun pieniä semmoisia vihjeitä, mitä olisi voinut huomata, mutta ei mitään ehkä niin merkittävää, että peli olisi pilalla. No, toivottavasti ei. Siis mä oon sitä mieltä, että jos peli rakennetaan silleen, että sä et pärjää siinä vaan sen takia, että sä oot kärsimätön, niin sit peli on tehty huonosti. Koska niin kun täytyy ymmärtää, että jotkut ihmiset on kärsimättömämpiä, ja mä oon äärimmäisen hyvä esimerkki just siitä. No siis mulla on ADHD, ja miehän on tosi semmoinen, että niin kun nyt kaikki heti kerralla, mutta jostain syystä niin kun esimerkiksi Life is Strange on semmoinen peli, minkä mä oon jaksanut pelata niin kun 2 vai 3 kertaa läpi, okay. Vaikka se on tosi hidastettuna. Mutta se on hyvä se tarina. Minusta se on tosi hyvin tehty peli. Ja se paranee koko ajan. Miten pitkä toi oli? Oliko siitä myös toinen osa kokonaan? On 3. osa taitaa olla jo. Okei, ehkä mä menen tässä samaan käymään Steamissa. Voin katsella tuota ylipäätään pelien hintoja. Oletko sä pelannut muita tällaisia vastaavia? Voin miettiä, että onko me pelannut, siis niinku, mietin, että niinku suoraan vastaavia. Koska minä nyt mietin. Me on tosi semmoinen, että jos minä löydän peli, mistä minä tykkään, me pelaan sen monta kertaa. Me on pelannut Last of Usin niin kuin, siis 10 kertaa kohta läpi. Last of Us 2 varmaan 5 kertaa. Niin tuota, joo, me vähän huono uusien pelien kanssa. Nyt minä latasin sen nuuskamuikkunen, sen Moomin väli, se peli, se uusi. Mm.
Sanoit sä äsken The Last of Us Part 2? Joo, Niin sä... sen on pelannut Pitäis... muutaman kerran. Pitäisikö meidän puhua The Last of Us Part 2? Voidaan. Koska mä oon aina halunnut päästä puhumaan jonkun kanssa, joka niinku tuntee tarinan hyvin. Koska Okei. se on yksi peli, mitä mä oon pelannut varmaan, niinku, etenkin tälle aikuisella, mitä mä oon pelannut eniten. Mä oon pelannut sen, onko mä pelannut se 7 kertaa läpi tai jotain. Se on mulle, Okei. se on hyvin tuttu ja mä tykkään siitä tosi paljon. Toki mulla on kritiikkejä, niin kuin mulla nyt aina on, mutta just se, että lähtökohtaisesti se on mun mielestä tosi hyvin onnistunut peli. Kerro mulle sun, ylipäätään kerro mulle ei kritiikit, haukut, kehut, mitä sulla on sitä pelikohtaa. No siis, kai tästä nyt voisi poilata sitten. Siis joo. Okei, olkaa tietoisia, me spoilataan nyt The Last of Us Part 2. Se on toki mitä 4 vuotta vanha peli on tässä kohtaa. Joo. No siis, kritiikki siinä on se, että siis mulla sattuu edelleen, että Joel kuoli. Se on mulle tosi, tosi vaikea. Siis nyt kiinnyin siihen niin paljon sen ykkösen jälkeen. Joo. Niin se oli hankala päästä sitä irti. Toinen kritiikki on se, että miten pitkäksi se loppu on venytetty. Sen ei olisi tarvinnut olla semmoinen. Niin, siis siinä oli siis ihan liikaa siinä lopussa. Se olisi voinut loppua nopeammin. Mutta muuten mulla ei ole siitä oikeastaan mitään kritiikkiä niin kuin annettavana. Koska se itsessään se peli, se niin kuin tarina, ne hahmot ja se, että siinä oli niin kuin se, että sinä pelasit sen niin kuin saman pelin kahdella eri hahmolla niin kuin eri niin kuin paikoilta eri ihmisinä, niin se teki siitä nimenomaan tosi mielenkiintoisen. Mä oon hyvin lähtökohtaisesti samaa mieltä. Kuka on sun lempihahmo siinä? Varmaan Levi. Okei. Okay. Joo, okei, okay, okei. Okay. Siinä oli, se oli jotenkin, tiedätkö, kun se tulee uskonnollisesta perheestä ja sitten se tulee kaapista ulos ja siinä on semmoista niin kuin, samaistuttavaa. Niin, jollakin tasolla joo. Toki mulle ei ollut semmoista, mutta sitten kuitenkin olen tullut kaapista ulos ja tiedän, miten ihmiset voi reagoida siihen huonosti. Ja sitten niin kuin se, että miten sitä tuli jotenkin niin semmoinen rohkeasti omaa itsensä ja niin kuin, en mieti, se oli minun mielestä aivan loistava hahmo. Siis no ainakin se on hahmota helppo symppaa, se on niinku varma. Ellei saa niinku keskiverto 4chan pikkunatsi, joka on silleen, tämä on woke-peli yömmäs. Mä Jerryn kanssa vaihtiin muutama sananen siitä. Jerry syytti peliä nimenomaan vähän wokeks, mitä termiä hän ikinä käyttikään. Ja se ei edes muistanut, että Levi oli... edes muistanut, että se oli trans, koska musta tuntuu, että Jere varmaan vaan tajunnut. Vähän niin kuin nämä ihmiset ei tajunnut, että siinä ekassa pelissä oli homoja. Niin on mennyt ohi ihan kokonaan. Niin kuin siis, eikö Jerryllä mennyt ohi sekin, että Eli on ihan täyspitu lesbo? Mun mielestä Jerry sen ties. Mun mielestä Jerry sen... Joo, koska Jerry oli kuitenkin oli pelannut sen DLCn Left Behindin. Niin sen Jerry kyllä ties. Joo. Siitä se ei valittanut, koska se oli kuulemma hyvin kirjoitettu tai jotain, mistä niin kuin, mihin mä sanoisin, että tosiasia on, että Levi on hahmona kirjoitettu erittäin hyvin. Ja niin kuin se, että se on transsukupuolinen, on ehdottomasti merkittävää sille hahmolle. Että niin kuin, se tekee sen hahmoon hirveän paljon ja niin kuin ylipäätään niin kuin sen maailman kontekstissa. Se on hirveän kiinnostava. Se, niin kuin, se hahmokehitys niin. Ei olisi ollut mitään ilman sitä. Ja niin kuin, joo, minä ymmärrän, että näitä tämmöisiä Jerryn kaltaisia ihmisiä voi inhottaa se, että jonkun transsukupuolisuus on niin kuin merkittävä osa esimerkiksi jotain hahmoa tai pelin kulkua. Mutta joskus se vaan on. Niin, no siis... Se on ironista ottaa huomioon niin kuin Jerryn kaltaiselle ihmiselle, miten tärkeää sille itselleen on maskuliinisuus. Voisi kuvitella, että ymmärtää se, että sukupuoli on monille muillekin tärkeä asia. Niin kuin sukupuoliroolit varsinkin.
Että kuitenkin The Last of Us, niin kuin Part 2 on, ne sukupuoliroolit on vedetty, on vedetty siellä serafaittien puolella niin kuin aivan tappiin asti. Että siitä olisi tullut nimenomaan lapsivaimo. Nimenomaan, nimenomaan. Ja yleensä siis tämmöiset miehet vastustaa semmoista islamistista meininkiä, että en ymmärrä, että miksi niitä niin paljon sit häiritti se, että se pelasti itsensä siltä tulevaisuudelta. Niin, ja mä Ja tiedän, sitten että... eikö se vikissy siitä, että kun se Abby on lihaksikas, että se ei ole Kyllä, mahdollista. kyllä. Lihaksikkuus, niin kuin se, että se on liian lihaksikas, niin kuin mikä ei vaan pidä paikkaansa. Se on lihaksikas ehdottomasti. Mutta niin kuin vaikka se olisi ollut vielä isompi ja vielä tankimpi, mä olisin ollut aivan täysin fine sen kanssa, koska se on peli, missä kaikki asiat ei ole aivan realistista, kuten esimerkiksi se, että kukaan olisi siellä noin hyvässä kunnossa. Mutta niin kuin se, että Abin kohdalla, etenkin kun me puhutaan siitä, että se on monta vuotta prepannut itseään vaan ajatuksella, että vittu, mä tapan Joelin ja sitten mä tapan näitä arpinaamoja. Se on, niin kuin, se on sen, sen hahmoon se on merkittävää, että se on lihaksikas, koska meillä pitää tulla heti, kun me nähdään se alussa, meillä pitää heti tulla se fiilis, että tämä on joku tappokone. Ja sehän on niin kuin eka asia, mitä me siitä ajatellaan, on, että jumalauta, mitkä ojentajat. Ja niin kuin, ei, niin kuin, siis niin sano vaan. Tuntuu, että niin monella on nimenomaan mennyt ohi, siis just näillä, jotka on siis pelannut sitä Last of Us ykköstä, siis tämmöiset perussishet miehet, niillä on mennyt niin kuin ohi se, että sille on oikeasti syy, miksi Abby on semmoinen kuin se on. Vaikka se kerrotaan siinä, niin silti ne ei osaa niin kuin laskea 1 + 1. Että ne on ihan siis niin kuin hämillä, että ei voi niin kuin näyttää tuolla. Pakko sanoa, että silloin kun me pelasin sen ekan kerran, mie ootin koko ajan, että Abby olisi lesbo. Sitten se sitä Owenia siellä niin kuin nuoleskeli ja mulla tuli semmoinen, okei, tämä on niin kuin Petetty huono olo. tyttö. Niin. Oh, Otatkin kulta. Orangoman kaipaa sua chatissa. Tuo No. sukupuolia on kaksi. Hetero mies ja nainen. Mitä? Sukupuolia on kaksi. Aa. Hetero mies ja nainen. Heteromies on se toinen sukupuoli, merkittävää, en mä tiedä. Musta tuntuu, että Orangoman ei enää oikeasti edes yritä, koska musta tuntuu, että se tykkää siitä, että se hiljennetään joka kerta. Kulta, haluatko sä piilottaa Orangomani mun kanavalta? Damn, tehdään sitten toinen Frans. Sitä alkaa kiukuttaa sillä kautta mun yhteyttä IG:n kautta. No Nice. niin, ei tule enää Orangoman kyselemään mintun perään. Joulin kuolema, mä niin kuin ylipäätään, okei, mä suhtaudun itse aina, kaikkeen kirjoitettu, mä aina suhtaudun niin kuin loppukädessä aika silleen neutraalisti. Joulin kuolema ei ollut mikään yllätys, mä luulen, että kaikki varmaan odotti, että se kuolee, ja se tapa, millä Joel kuolee, mä aina ärsyttää jatkuvasti, edelleen tälleen vuosia myöhemmin ärsyttää se, että miten puhutaan sitten, ei mulla ole mitään ongelmaa sen kanssa, että Joel kuoli, vaan se tapa, millä se kuoli. Niin kuin mikä vitun tapa? Se elää rankas maailmassa, missä sen pää hakattiin sisään. Niin kuin, mitä oli odotettavissa? Joo, toki minä ymmärrän sen, että ne ei halua tuhlata niiden ammuksia siinä maailmassa, missä ne elää, mutta come on, vähän armoa olisi voinut näyttää siinä. No ei. Ja niin kuin siis jos se olisi vaan muuten vaan brutaalisti tapettu, niin okei. Mutta niin kuin se, jälleen kerran Joelin kuolema, se tapa, millä Abby sen tappo, oli merkittävää nimenomaan Abbyn hahmokehityksen kannalta. Koska sitten kun me nähtiin se sama tapahtuma Abbyn näkökulmasta, ja me nähtiin, että Abby ei ollut mitenkään tyydyttynyt sen jälkeen, ja edelleen sen jälkeen näki painajaisia, niin kuin, se niin kuin Joelin brutaali kidutusmurhaaminen on jotain semmoista, mikä niin kuin oli jälleen kerran mun mielestä tarinalle vaan tarpeellista. Ja sitten kun sitä sanotaan, että no mut sen olisi pitänyt kuolla niin, että se olisi suojellut eliitä tai jotain, silleen ymmärrän, että on semmoinen fiilis, mutta tosiasiaan, että Joel kuoli just sen takia, että se oli suojellut eliitä. Että en mä tiedä, mä niin kuin ylipäätään niin kuin mä ärsyttää, vaan niin kuin, mä ootan sitä, että Part 2 tulee HBOlle, että sittenhän että se sarja jatkuu, koska mä haluan nähdä sen kontrastin siinä, miten
niin kuin, tiedätkö, se telkkari kattovat ihmiset reagoi siihen versus miten gamerit reagoi siihen. Koska niin paljon oli sitä, että heti kun näin kävi Joelille ja kävi ilmi, että joudun nyt pelaamaan Abbeyllä, niin lopetin pelaamisen. Tätä tapahtui niin paljon. Ja mä niin kuin takaan, että ihmiset, jotka katsoo sen HBOsta, ei lopeta kattomista, koska ne suhtautuu siihen niin kuin mihin tahansa kirjoitettuun tarinaan, että näin vaan tapahtuu. Se on ihan eri asia pelata se peli, kun katsoo se sarja. Miehän tykkää sitä sarjasta myös ihan valtavasti, mutta niin se on aivan loistava. Siis mie en voi syö mansikoita enää ikinä ajattelematta. Niin kun... Bill ja Frank, niin. Siis se tarina oli niin kaunis, ja nimenomaan, siis no, nyt kun se hyväksyi palkintoja, minä olen tosi huono julkisten nimissä, mutta se toinen niistä näyttelijöistä, niin se sanoikin, että ei se ollut mikään homotarina, se oli rakkaustarina, että niin kuin come on. Siis eikö ollut Craig, se ohjaaja vai käsikirjoittaja, joka sen oli sanonut? Ei, kun se oli toinen niistä näyttelijöistä, että kumpi hän oli. Okei, okay, no mutta hey, whatever, ei sillä niin paljon, mutta siis niin kuin nimenomaan, niin kuin mikseen suhtaudutaan, miksi pitäisi suhtautua niin kuin homorakkaustarinana? Nimenomaan niin kuin eletään maailmassa, missä niin kuin vaikka meillä olisi käynyt vaikka Billistä olisi käynyt ilmi, että se on ollut todellinen naisten naurattaja, todellinen panomies, helvetin paljon naisia aina, ja sitten sen jälkeen se on 4 vuotta yksin, ja sit sinne tulee Frank, niin mä takaan, että kuka tahansa niin kuin semmoisessa tilanteessa olisi kykenevä muuttumaan niin sanotusti homoksi, ihan vaan sen takia, että kuitenkin tärkeintä on, että inhimilliset tarpeet tyydyttyy läheisyyden, ihminen kaipaa läheisyyttä, rakkautta, seksiä, että niin kuin, mä niin kuin, jotain tuommoista, niin kuin mitä meillä nähdään jatkuvasti, jotain, mitä me nähdään jatkuvasti vankilamaailmassa, että kyllä siellä miehet alkaa toisiaan panna ja alkaa toisiaan pikkusen halailla, että se on vain jotain, mikä on hirveän luonnollista. Että niin kuin siihen ei tarvitse suhtautua mitenkään muuten kuin silleen, että sinne tulee joku, on se kuka hyvänsä, ja kun ne alkaa viettää aikaa yhdessä, niistä tulee tosi läheisiä. Ja niin kuin sit, ihan niin kuin pelkästään se kirjoitettu tosiasia, että niistä ollaan kirjoitettu vielä homoja, sen pitäisi olla vaan itsestään selvää, että siinä kohtaa, kun meillä on homohahmo, niin se on rakkaustarina, koska ei sillä homoudella ollut nimenomaan tarinan suhteen minkäänlaista merkitystä. Ja siis siinä eletään maailmassa, missä ylipäätään ihmisiin ei törmätä. Se, että sinne tuli edes se yksi ihminen, joka sattui olemaan Frank, niin sekin oli jo semmoinen, että ei tavallaan sitä pitänyt tapahtua niin sanotusti. Se oli niin kuin... Siinä on jotakin todella kaunista, että sinne tuli ylipäätään joku, ja se oli semmoinen, joka loi yhteyden siihen Billiin, joka on etäännyttänyt itsensä niin kuin kaikista, ja varsinkin niin kuin emotionaalisesti tosi jotenkin hajalla, niin sinne tulee sitten tämmöinen mies, joka niin kuin muuttaa sen elämän ihan täysin, ja tekee sen viimeisistä hetkistä niin kuin onnellisena. Siis... Mun mielestä niin kuin yksi kauneimpia hetki siinä koko jaksossa on se, että siinä kohtaa, kun mennään, otetaan taas se yksi time jumpi, ja sitten kun ne on vanhoja, Frank on joutunut siihen pyörätuoliikin jo. Just se, että kun me nähdään, että se on Bill, joka siellä sitten hoitaakin sitä kotia, nimenomaan kastelee niitä kasveja, siellä on seinällä on Frankin tekemiä maalauksia. Jotain semmoista, niin kuin mikä kaikki alkoi siitä, että Bill oli vihainen siitä, että Frank halusi käyttää pikkusen maalia. Meneekin yhtäkkiä siihen, tai ei yhtäkkiä, mutta menee lopulta kuitenkin siihen, että se onkin Bill, joka pitää huolen siitä, että ne kasvit voi hyvin, koska Frank ei enää pysty siihen. Niin, koska se rakasti Frankia ja ties mitä Frank rakasti ja se halusi jatkaa sitä. Ja siis nämä homofobikot, jos siinä olisi ollut heteropari, niin ne olisi ollut silleen maailman kaunein rakkaustarina. Mua ärsyttää, että niillä tulee oikeasti joku sukupuoli siinä niin kuin tielle, että ei kykene niin kuin näkemään jonkun tarinan upeutta. Niin kuin. Joo, ja niin kuin, sit, mistä kanssa valitetaan niin kuin paljon on se, että
että joo, okei, ei mulla ole sinänsä mitään sitä vastaan, mutta se oli ajantuhlausta. Toinen on se, että ollaan muutettu hirveän paljon sitä, että mitä pelissä oli. Tosiasia on se, että se mitä pelissä oli, ei toimi siinä sarjassa. Niin kuin, koska Billin piti olla pelissä Joelille se varoittava esimerkki siitä, että mitä voi tapahtua, jos sä jatkuvasti erkaannutat ittees muista. Bill jää yksin, kun Frank lähtee. Pelissä se ollaan käännetty nimenomaan niin päin, että Joel pääsee näkemään, että mikä on mahdollista saavuttaa, jos se päästään jonkun lähemmäs sitten. Ja niin kuin, mitä tulee siihen ajan tuhlaamiseen? Mä veikkasin, aina kun tuli uusi jakso silloin kun vuosi sitten, kun se tuli, mä aina veikkasin, että mistä jakso alkaa, mihin jakso päättyy. Ja mä olin jokaisen jakson kohdalla, mä olin oikeassa siinä, että mä tiesin, mihin se päättyy. Mä olin oikeassa myös siinä jaksossa, vaikka mullekin tuli puskista nimenomaan tämä irrallinen rakkaustarina. Tosi, niin kuin, ei siinä tuhlattu aikaa. Se päättyi aivan täysin siihen, mitä oli syytäkin olettaa, että mihin se päättyisi. Eli siihen, että Eli ja Joe lähtee pois Billin ja Frankin luota. Että siihen se loppui, eihän siinä aikaa tuhlattu. Joo, se oli vaan niinku, se mikä mulla jotenkin niinku raivostutti oli just se, että kun näki sitä niinku kritiikkiä sitä jaksoa kohtaan, oltiin silleen, että mutta kun ei Bill ollut homo. Ja sitten mulla tuli semmoinen, että ootteko oikeasti pelannut sitä peliä? Koska minun mielestä se tehdään tosi niinku selväksi. Se ei ole semmoinen, että se tulee tervehtimään ovelle sen kumppani kainalossa ja teko mulkut toistensa perseessä tyyppinen, obviously, mutta se tehtiin selväksi, että se on homo. Ja siinä oli silleen, ei siinä ollut mitään viitteitä siihen, että se oli homo. Ja sitten kun sanot niille, että no okei, okay, no se pornolehti, minkä Eli otti sieltä Billin kotoa, että niin kun, eikö se ees viimeistään niin kun sanonut sulle, että okei, okay, ehkä. Niin sitten on silleen, no kyllä se on ihan normaali, että heteroillakin jotakin homopornoa tulee vaan sellainen. Mä en oikein kuullut tota perustetta, mutta niin kuin, how do you walk around with that thing on nimenomaan. Tykkää katsoa kuvia vituisoista lerseistä nimenomaan. Et niin kuin mä oon samaa mieltä, että se pitäisi olla viimeistään se hetki, kun sä ajattelet, että okei, eli se tykkäs miehistä. Okei, eli kun se sanoi, että se ja Frank, että ne oli partnereita, kunnes niillä tuli hirveän paha riita ja Frank lähti, niin siinä kohtaa se pitäisi varmaan olla jo aika selvää, että minkä sortin partnereita ne on ollut. Niin, koska no, vittu elää niin kuin post-apokalyptisessa maailmassa, mitä muita partnereita ne olisi voinut olla? Niin. Niin kuin, not asking. Ei niin kuin jopa, partnereita niin kuin, jopa Joel ja Tess, niistä oltiin, nämä on ollut nimenomaan partnereita. Ja pelissä oltiin jätetty aivan täysin piiloon, mikä niiden suhde on, mutta sarjassa oltiin vedetty siihen, että Tessillä on tunteita ollut Joelia kohtaan. Ehkä Joelillakin sitä kohtaa, mutta Joel ei kykene mihinkään vastaavanlaiseen, vaan nimenomaan se teki sitä, mitä Bill on tehnyt, eli pitää ihmiset kaukana itsestään. Jopa meille tuotiin näytille se, että kyllä Joel ja Tess on muutakin kuin pelkästään kavereita. Sen ei pitäisi olla kummallista, että meille sitten näytetään, että millä tavalla Bill ja Frank on ollut, miten ne on ollut, miten niiden suhteesta myös paljastetaan pikkusen enemmän. Sitä olisi voinut jopa odottaa, jos olisi tullut mieleen, että niille pyhitetään fittavalle tunti aikaa. Joo, siis en oottanut, että ne olisi pyhittänyt oman jakson, en todellakaan, se tuli puskista mulle. Mie olin aika varma, että siihen tulee kyllä niin kuin Billistä ja Frankista, tai niin kuin siitä, että Bill on niin kuin homo. Mie tiesin, että se tulee siihen sarjaan, mutta se, että ne teki siitä niin kuin noin kauniin jakson, niin en osannut odottaa. Mitä mieltä oliko se Bill ja Frank jakso, oliko se sun lempijakso vai oliko se joku toinen jakso sun lemppari? Se on tosi paha kysymys, koska siis periaatteessa kyllä se on minun lempparijakso. Siis se on semmoinen, minkä minä pystyisin katsoa irrallisena useamman kerran. Mutta siinä oli paljon muitakin hyviä, mutta tämä vähän aikaa miettiä. Siis minä olen katsonut sen sarjan kerran läpi, mutta minä olen katsonut sen Bill ja Frank jakson 3 kertaa. se on erillisenä jaksona. Se seisoo erillään siellä niin, kuin niin vahvasti, että pakko sillä sanoa, että se on lemppari. Mutta kun se koko sarja oli tehty minun mielestä tosi hyvin. Se, missä minulla on katsoa ne jakson nimet, koska minä en saa yhtään päähän, että miten se menee niin kuin
Se TV-sarja versus peli. No siis ihan hyvä, mäkin itse asiassa voisin avata jaksot tähän. Mä en ole varma monta kertaa mä oon kattonut. Mä oon kattonut ainakin 5 kertaa mä oon ne kattonut. En ole siis katsonut sitä niin kuin itse sarjaa, koska siis varmaan se, että koska se tarina on itsessään tosi tuttu, koska mä oon pelannut sen pelin sen verran monta kertaa, niin Joo. en ehkä kokenut, että minun pitää se katsoa, mutta sitten siis kyllä minä pystyisin katsomaan sen uudelleen. Siis Ei niin kuin mitään ongelmaa. mä hyvin, hyvin vahvasti itse katon, aina kun, jos mä löydän jotain hyvää, mä yleensä katon sen monta kertaa, koska mä jään pohtimaan, että miten se on tehty, mitkä on niitä Joo. ratkaisuja yms. When you're lost in the darkness on eka, se on vaan se intro, ja ennen kuin ne lähtee sieltä karanteenialueelta. Sitten tulee Infected, eli se, missä on klikkerit ja missä Tess kuolee. Sitten tulee Long Long Time, eli Bill ja Frank. Please Hold My Kyllä. Hand tulee sen jälkeen, eli se, missä ne menee sinne. Mä en muista, minkä kaupunkiin ne menee sarjassa. Mutta kuitenkin se, missä on Henry ja Sam, tulee sen jakson lopussa. Niin siis Pittsburghin. Onko se Eikä, Pittsburgh oliko se siinä? Pittsburgh? Koska se, ne oli Ehkä. vaihtanut sitä pelistä. Ne oli vaihtanut pelistä, että mikä kaupunki se on. Mä nyt en muista. No kun eikö se ole. Ei kun siis vittu, se on Pittsburgh-pelissä ja Kansas City taisi olla Kansas, joo, sarjassa. Kansas City, joo, niin taisi olla, joo. Mulla on... Se on semmoinen fiilis, että se oli tää niin kuin vitosjakso. Onko se se... Missä se tulee se? Voi helvetin Sano kuulkaa. Siis mulla kohtaus, mä toteutuu. kerron, missä se on. Se ei ole se. Ei, oi, on hyvä. Se missä on Sam ja Henry. Se on Endure and Survive, se missä ne on yhdessä. Joo, Viides jakso. se oli tehty hyvin. Se oli tehty ihan sika hyvin kanssa jakso. Mie pelkäsin tosi paljon, koska se siinä pelissä oli tosi, tosi koskettava. Se missä oli Sam ja Henry. Se Joo. oli yksi minun lempari niin kuin osista sitä pelistä sillain, että siitä jäi niin semmoinen out. Mutta ne oli tehnyt sen tosi hyvin tuohon. Mut minun muistaa, että sitten onkohan se Left Behind-jakso, missä oli Missä on Ellie ja Riley? Se on se takaumajakso. Joo, niin on, koska se on se perustunno, niin se on se peli Left Behind. Joo. Niin, se oli ihan helvetin hyvä. Se oli tehty tosi hyvin. Vittu, ne on kaikki niin hyviä. Left Behind oli mun suurin biiffi koko ton sarjan kanssa tai koko ton kauden kanssa. Koska Left Behind oli jaksona nimenomaan semmonen, missä tuhlattiin aikaa. Koska siinä missä niin kuin vaikka tuo Billin ja Frankin jakso, vaikka siinä kulutettiin se 3 varttia niiden seurassa, niin se tarina eteni yhtä paljon kuin mitä se eteni myös pelissä. Mutta Left Behind eteni tarinallisesti yli 5 minuuttia. Mä en tykännyt siitä yhtään. Joo, minä olen silleen siitä, siis niin kuin samaa mieltä. Olisi ollut itse asiassa aika hauska idea, että ne olisi koko sarjan ensin julkaissut ja sitten julkaissut semmoisen ekstrajakson, mikä on Left Behind, mistä kerrotaan. Ei välttämättä pelkästään Eli ja Riley menneisyyttä, vaan myös muita mahdollisesti. Et se olisi ollut vähän semmoinen kaiken niin kuin tausta sillä lailla. Siis ihan hyvin olisi voitu tehdä jotakin semmoista. Että se oli joo, siinä itsessään niin kuin miettii tuotantokaus, kokonaisuus, niin se ei sovi sinne. Siis mun mä niinku mitä mä olisin tehnyt niinku ku Euphoriassa oli ne 2 spessujaksoa, oli ykkös- ja Joo. kakkoskauden välillä. Mä olisin tehnyt tuosta Billin ja Frankin jaksosta, mä olisin tehnyt siitä erillisen spessujakson ja Left Behindista myös. Ihan vaan sen takia, koska niinku ongelmat alkaa Left Behindin kohdalla. Sen jälkeen käytetään tosi vähän aikaa siihen, että miten päästään loppuun asti. Siinä on Left Behind, loppuu käytännössä samaan kuin mihin edellinen jakso loppuu myös. Ja sitten tulee se jakso, missä on se mikä se on se vitun
se joka yrittää syödä Ellin lopulta. Haluaisin sanoa, mikä se nimi oli? David. When we are David. In Need, joo. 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 Niin siis se on hyvä jakso, mutta siinä käytetään niin paljon aikaa siihen niin kuin sen yhden jakson kertomiseen, että toi viimeinen jakso, joka oli yli 40 minuuttia, siitä myös ensimmäinen 10 minuuttia on sitä, kun Eli syntyy. Siinä käytännössä jätetään, niin kuin, jätetään tarinan lopettamaan, sillä jätetään about puoli tuntia. Ja siinä ajassa ne näkee kirahvit, ne keskustelee henkeviä, ne otetaan vangiksi. Eli lähetään olalais leikkelemään, Joelilla on rampage ja sen jälkeen ne lähtee sieltä pois ja ne käy sen viimeisen keskustelun. Kelakku oltaisiin leikattu, Left Behind oltaisiin leikattu runtimeista pois, se olisi tunti lisää aikaa ja siihen päälle oltaisiin leikattu long long time pois, niin kuin se Billin ja Frankin osa, siinä olisi tullut 40 minuuttia lisää. Meillä olisi ollut kuitenkin puolitoista tuntia, olisi ollut lisää aikaa käydä loppuun. Ja sitten tämä sarja on räjähtänyt. Ainoa, mitä minä pelkään, tai niinku, mitä minä, niinku, minun päässä tapahtuisi, jos se olisi ollut se long, long time, semmoinen spesiaali extra jakso, on se, että se ei olisi saanut niin paljon katsojia. Se on totta. Ja se ansaitsi tuon katsojamäärän, niin sen takia mie en sitä poistaisi sieltä välistä. Et se on niin kun, minun mielestä se on tärkeää pitää siellä ihan vaan siksi, koska se ansaitsee kaikki ne samat katsojat kuin ne kaikki muutkin jaksot. Niin. Mä oon samaa mieltä, niin kun siis se olisi ehdottomasti riski. Ja mut niin kun sit taas, jos long long time ei leikkaisi pois niin kun sitä pätkää, niin siinä kohtaa Left Behind olisi liian irrallinen. Ja niin kuin, jos sen leikkaisi pois, niin Left Behind on pakko pitää. Jos Left Behind leikkaa pois, niin sitten se Long Long Time olisi ollut tosi irrallinen. Koska se olisi ollut vain yksi random, palataan ajassa taaksepäin pitkäksi ajaksi. Mä luulen, että on varmaan tehnyt tätä samaa pohdiskelua siinä. Koska Left Behind vaan harmittaa tosi paljon, että se ollaan niin kuin DLC ollaan otettu tonne. Silleen, että sitä ollaan käsitelty kokonaisen jakson verran, mutta ne on varmaan tehnyt sen just sen takia, että Bill ja Frank-jakso ei ole saanut niin paljon kritiikkiä siitä, että oltiin niin pitkä pätkä poissa tarinasta. Vaan aika varmaan ne on sen takia tehnyt sen. Pakko siinä on olla niinku just se, että varsinkin kun miettii, niinku, siis jälleen kerran päästään homofobiaan, koska se oli nimenomaan kahden miehen välisestä rakkaudesta kertova se jakso, niin se, että ne laittoi siihen, okei, lesbojakso, mutta siis anyways, laittoi siihen niin kuin toisen jakson, mikä on irrallinen siitä päätarinasta, niin veikkaan, että sitä on mietitty sillä, että se tuo vähän niin kuin tasapainoa siihen. Ja eihän niin paljon vihata lesboja kuin homomiehiä. Sehän on vapaa. Niin, koska lesboja ei kinda olemassa. Sehän niin kuin, on aina sama juttu, että no, he se on muuta kuin tyttöjen kivaa. Niin, aina siellä on joku kolli, joka voi käydä käännyttämättä. Niin kuin homot vaan on inhottavia, koska ne yleensä, jotka sanoo, että joku on inhottavaa, on yleensä miehiä. En mä tiedä toisaalta, kumpi on pahempi, se, että sua inhotaan vai se, että sua pidetään oikein. Kumpi loppukädessä on pahempi. Oma silleen kokemuksesta, kun on ollut suhteessa naisen kanssa, niin sehän on ihan perseestä, että omaa parisuhdetta ei pidetä niin kuin oikeana valinnia parisuhteessa. Me oltiin 7 vuotta minun eksän kanssa yhdessä. Ja silti oli ihmisiä, jotka oli silleen, no oottakohan te nyt oikeasti vakavissa. Silleen, oh my god. Että niin kuin, why? Että jos tämä olisi mies, niin oltaisiin oltu silleen, miksi te ette ole kihloissa? Miksi te ette ole mennyt jo naimisiin? Aiotteko niin. Tehdä lapsia? Niinpä, sepä se. Joo, en mä tiedä. Oliko en mä tiedä. Tulossa muuten kolmas osa tuosta pelistä, koska minä olen kuullut kahta, että siitä ei ole tulossa ja mahdollisesti. Neil Druckmann on sanonut, että siitä on tulossa. Se oli nyt, oltiin tehty se dokumentti part kakkosesta, niin Neil Druckmann siinä dokumentissa sanoi, että kyllä on tulossa. Niin kuin sanoi, että se on suunnitteilla. Kyllä se tulee. Sanoa, että jännittää, että pääseekö se niin kuin
Silleen, että minun mielestä ykkönen on tosi hyvä, kakkonen on tosi hyvä, ne on tosi erilaisia ja eri tavalla hyviä pelejä, mutta on kummatkin tosi hyviä. Niin pakko sanoa, että pelottaa sen kolmosen puolelta, niin kun, että tuleeko siitä sitten niin hyvä, koska... Niin, niin no on siis... Ja jatko-osissa on aina se riski, elokuvat, kaikki siis TV-sarjat, mitä enemmän niin kuin tuotantokausia, niin sitä niin kuin, yleensä ne huononee vaan niin kuin, loppua kohti. Niin, joku mie en halua, että se huononee, mie en halua. Mutta mieti, kuinka paljon meillä on onnistuneita trilogioita kuitenkin. Että kyllä, niin kuin, kyllä trilogiat monesti on semmoinen, että ne naputetaan hyvin. Jos miettii niin kuin mikä transitio on niin kuin ykköspelistä kakkoseen on, kyllä niin kuin kakkospeli voidaan ajatella monella tapaa niin kuin onnistuneena kakkospelinä, mutta samaan aikaan sitten voidaan ajatella, että vastaanotto oli myös tosi huono. Että mä luulen, että niin pitkälle kun ne jatkaa tarinaa jokseenkin johdonmukaisesti, niin en mä tiedä, miten ne onnistuisi huonon pelin kirjoittamaan. Että kuitenkin on... Mitä ne tekee niin kuin Deinan suhteen siinä, koska... Niin, mä oon miettinyt, niin kuin, koska... Niin kuin mä ymmärrän, että sua pelottaa. Ne on ollut... Eli ja Dina oli niin kuin, yksi mun niin kuin, merkittävimpiä... yksi kivoimpia ja mielenkiintoisimpia parisuhteita, mitä on näkynyt millään ruudulla. Ja niin kuin, kun sitä ollaan pystytty rakentamaan kuitenkin niin pitkään, koska peli kestää, niin kuin se elinpuoli pelistäkin kestää... 15 tuntia. Siinä on hyvin aikaa rakentaa sitä. Plus sitten ne Elin päiväkirjamerkinnät, missä käy ilmi, että niillä on ollut juttu aikaisemmin, ja se Eli on myös tykännyt siitä jo ennen sitä. Ja sitten kun ajattelee, niin kuin niitä time jumpeja sille ei välttämättä ajateltu, mutta pelkästään se matka Seattleenkin on kestänyt niillä 3 kuukautta. Muistan porukka, kun alku, kun peli oli julkaistu, oltiin kirjoitettu ja tehtiin paljon videoesseekritiikkejä, niin oltiin silleen, niin kuin, että ne käyttäytyy niin kuin ne olisi joku oikea pariskunta, vaikka ne just alkoi seurustelemaan, me tiedetään, mitä ne on puhunut, mutta tosiasia, että ne on ollut 3 kuukautta yhdessä, 100% ajasta kahden kesken. Niin kuin semmoinen, että kun ne sanoo toiselle, good job, babe, ei ole mikään kummallinen juttu. Ja siinä kohtaa, kun te olette 3 kuukautta ollut 24 tuntia vuorokaudessa yhdessä, että jos jotain, niin se on kummallista, että ne edelleen sanoo babe, eikä vaan sano kiitti vitu mörökölli, että se on melkein kummallisempaa. Niin, nimenomaan. Mä oon vähän liian romanttista, että se niinku... Mä rakastin... Sano vaan. Eikö siis ole miettinyt, että minusta oli ihana, kun siinä sarjassa oli siinä viimeisessä jaksossa sitä... Foreshadowing siihen kakkostuottikseen, että siellä näkyy siellä ravintolassa Deina. Dina. Deina, Dina, sulla tulee liikaa tuommoinen Amerikka-vääntö aina sun sanoihin. Mutta siis L-koodi tulee mieleen, kun me puhutaan Lesboista, niin sitten me koko ajan. Ja siis, niin ja sitten siellä näkyy myös Elin hevonen kanssa. Sekin näkyy siellä. Shimmer! Niin kuin ylipäätään se jakso on Sale mun lempijakso niin kuin kaiken kaikkiaan, niin kuin, koska se mitä niin kuin, Eli ollaan muutettu niin kuin aika paljon siitä, mitä se oli, että sitten on tehty vielä niin kuin, siitä ollaan tehty enemmän itsenäinen ja siitä ollaan tehty vielä enemmän semmoinen pahasuinen, että se on aika kova muutos siihen alkuperäiseen Eliin, joka on kuitenkin käytännössä tosi riippuvainen Joelista, mutta niinku vastaavalla tavalla Joelista ollaan tehty paljon enemmän riippuvainen. Et Kin, se on se jakso, missä menee Jacksoniin vihdoin. Siinä näkyy nimenomaan niinku, semmoiset pienet jutut, mistä mä oon tykännyt tosi paljon. Mä rakastan yksityiskohtia kirjoittamisessa, mutta niinku, se Joo. kun me nähdään... Kun me nähdään Joel korjaamassa sen kenki ekana Jesarilla silloin, kun ne on siellä luolan suulla, on semmoinen, mikä oikeasti herättää, tiedätkö, sen fiiliksen, että Joelilla on se struggle meneillään. Ja niin kuin just se, että se näyttää vähän tuskaselta, kun se yrittää saada niitä se kenkiä kuntoon. Ja sitten seuraavan kerran, kun se yrittää laittaa kenkeä kuntoon, kun ne on Jacksonissa sen jälkeen, kun se ja Tommy on riidellyt, kun se yrittää siellä jossain pajalla korjata niitä sen kenkiä.
Ja sitten se hermostuu ja heittää ne pihdit kädestä, ja sitten Tommy tulee sinne niiden uusien kenkien kanssa. Ja sen jälkeen Joel avautuu siitä, miten paljon sitä pelottaa, miten Ellie on immuuni. Se on niin hyvä. Se jakso iskee mulla niin kuin jokaiseen nautintopisteeseen. Se on niin hyvin siinä jaksossa ollaan niin kuin ennakoitu sitä, että kyllä Joelilla tulee se hetki, kun sillä on paha olla, ja sen on pakko päästä puhumaan siitä, että sillä on paha olla. Ja se on jotain, mitä ollaan muutettu pelistä taas kerran tosi paljon, koska pelissä Joel kertoo Tomille, että Ellie on immuuni vasta kakkosen alussa. Että se kertoo sen nyt tossa kohtaa. Mä ylipäätään myös tykkään siitä, että ollaan viety sitä niiden veljesten välistä matchoilua pois. Silleen, että Joel ei ole silleen, we survived because of me. Ja sitten Tommy on silleen, että vielä kerran kun sä laitat kätes mua vasten, niin se on viimeinen kerta, koska täällä mä oon boss. Etkä siinä. Mä oon iloinen, että se ollaan leikattu pois. Että sit ollaan vaan tehty semmonen, että niillä on vaikea historia, mutta ne on vaikeita molemmat, mutta ne kuitenkin edelleen selkeästi tykkää toisistaan. Se on... Kyllä. I love it, man. Et niillä on se perhe on tosi niinku vahva koko ajan, ja se on niinku tuotu hyvin siinä esille, että siinä on nimenomaan sitä niinku veljesrakkautta, eikä sitä ole tehty just semmoista kukkotappeluhommaa. Ja joo, olen samaa mieltä, että yksityiskohdat ne tekee tarinasta usein. Kyllä. Nimenomaan kyllä. Hyvä. Yksityiskohdat on se, mistä kaikki niin kuin rakentuu. Kunhan se ei ole niin kuin Tolkien tason, kuvataan 40 sivua, kun koivunlehti maahan. Tiedät varmaan, mitä me. Tiedän, siis mä ymmärrän täysin, mutta niin kuin Tolkienissa mä niin kuin Tolkien varmasti hyvin arvostettu kirjailija. Tolkienin niin kuin tosiasiaa tehdä lotrit on ylipäätään niin kuin se merkittävä teos. Ei ollut senkään mielestä merkittävä teos. Että ne on ne, mitkä meni kaupaksi. Että se oli nimenomaan se maailmanluonti ja niiden kielien luominen. Että Tolkienin selkeästi oli eri preferenssit kuin keskiverto draamaa kirjoittavalla ihmisellä. Joo, mutta nyt on tulossa... Siis... jotakin, siis tämä on nyt, minä olen itse asiassa vahvistanut tätä googlaamalla, selvittämällä asiaa tarpeeksi muualta, mutta minä näin siis videon, että on tulossa uusi kirja, missä on Tolkienin tekstiä tänä vuonna, ennen julkaisematonta Tolkienin jotain tekstiä. Nyt oli pakko heti avata niin kuin... Siis tänä vuonna tulossa? Joo. Ei ole tullut niin kuin, vielä. Ei, syyskuussa taisi tulla. Okay. Siis se oli tyyliin niin kuin... ootas. Siis ihan oikeasti se sivumäärä oli tyyli joku 1300. Nice. Siinä on luettavaa. Joo. Ei. Tolkienin kaikki runot on siitä, mitä tulee. Se kuulostaa kieltämättä joltain, mikä kiinnostaa sua enemmän kuin mua. Niin. Joo. The Collected Poems of J.R.R. Tolkien. Okay. Tulee syyskuussa. Niin sitten on niin jäbän materiaali julkaistu paljon enemmän sen jälkeen, kun se on kuollut. Kelaa. Vittu, en ole ostamassa mitään vittua. Maksaa 90. No jos siinä tosiaan on oikeasti noin paljon niin kuin sivuja. Joo, 1368 sivua. Tämä. Se on pari sivua. Joo, kaikki julkaistaan siis vissiin niin kuin kerralla. Tosiaan Tolkienin niin koko runoutunta. Ehkä se on semmoinen, että mikä vähän niin kuin pakko hankkia sitten. Niin, Sale. Mulla ei edelleenkaan itselleen Lotrei eikä Silmarillion, niin mä luin ne Back in the Days. Äitini painokset on lukenut. Joo, mulla on minun tädiltä aikoinaan varastettu Lord of the Rings, tommonen kolmen kirjan nidos. Siinä on kaikki kolme niin kuin samassa, ja sitten siinä on niin kuin kartta, ja se on semmoinen fansi. Mutta mä oon lukenut niin kuin kerran ne, ja tyyliin silleen, että mä luin sen niin kuin tyyliin vuoden aikana silleen pikkuhiljaa, mikä on mulle todella niin kuin
epätavallista, mutta siis juurikin sen takia, koska se Tolkienin tapa kirjoittaa niitä yksityiskohtia oli puuduttava. Se on puuduttava. Siihen tottuu, että mä itse luin Lotrit. Mä oon lukenut Lotrit, mä oon lukenut varmaan 5 kertaa. Ja Silmarillionin mä oon lukenut varmaan 10 kertaa. Et se on jotain semmoista, mihin turtuu kyllä, kun sitä tekee paljon. Nyt siitä on aikaa lähemmäs 10 vuotta, kun mä oon viimeksi lukenut kumpaakaan niistä. Mutta niin en mä tiedä, jaksaisinko mä ryhtyä. Jos mä hankkisin, niin kyllä mä ne varmaan lukisin. Mutta kyllä se on semmoinen jotain, mihin saa tottua. Mutta se oli myös semmoista aikaa, kun mä luin paljon enemmän muutakin klassikkoteoksia. Ihan vaan sen takia, kun on semmoinen tiesi, että täytyy lukea. Tänä päivänä mä arvostan helppoa tekstiä, helposti luettavaa, helposti seurattavaa. Mä en enää samalla tavalla en jaksa paneutua. Mulla on, mä haluaisin kuunnella ne äänikirjat, koska siellä on lukijana Andy Serkis. Nice. Joo. Niin se niin kun tekee sitä huomattavasti mielenkiintoisemman, koska mitä luultavimmin se lukee klonkun hyvin klonkkuna. Siis mutta en myös sano aivan. Siis minähän rakastan Hobbitia. Nyt sä jäädyt. Kaunis. Sano uudestaan. Mä kuulin, että sä rakastit Hobbitia. Joo, eli siis Hobbit-kirjana on minun mielestä aivan ihana. Ja siis siitä ne elokuvat taas, niin kun, miksi se piti venyttää 3. Mä ajattelin, että aletaanko tapella, mutta ei siis niin. Hobbit-kirjana on loistava. Ne leffat, Siis leffoista niistä näkee niin selvästi. Me katsottiin Mintun kanssa Hobbitit joku kuukausi sitten, jälleen kerran. Niin kuin niistä leffoista vaan näkee niin selvästi sen, että ne on ollut tekemässä 2 leffaa. Että jos sä mietit Lottereja, mietit niin kuin extended versioita, niistä materiaalia tulee 3 vartista 1,5 tuntia lisää. Siinä missä Hobbiteissa tulee extended materiaalia, tulee 20 minuuttia per jakso, jos sitäkään, ja per osa, jos sitäkään. Mm. Ja niin kuin se, mitä meille ollaan rakennettu alusta pitäen, on Smaug, ja me saadaan nähdä, kun Smaug lähtee tuhoamaan maailmaa 2. leffan lopussa, ja 10 minuuttia vikaan leffaan Smaug on tapettu. Se on niin, niin hävytöntä, vaan satuttaa tommonen. Ja sit jäädään odottaa sitä tosi antikliimaksi taistelua, joka ollaan kirjassa ollaan kuitattu vaan sillä, että sit taisteltiin. Ja sit se oli siinä. Bilbo sai tällin päähän, se oli tajuttomana koko taistelun ajan. Joo, ja siis siinä kirjassa, siis se kirja on selkeästi enemmän nuoremmalle yleisölle. Mistä mietitään, että se on tiivistetty. Siinä ei ole mitään turhaa lässytystä siinä niin kuin Hobbit-kirjassa itsessään. Se on tosi hyvä semmoinen, niin kuin, ei mikään liian pitkä, liian monimutkainen niin kuin teos. Kaikin puolin niin kuin, on nautittava. Ja siis mullahan sit oli sitä 2 versiota. Toisen minä olen antanut pois myöhemmin, mutta mulla on siis Tove Janssonin kuvittama. Hei, meillä oli kanssa just se Tove Janssonin kuvittama lapsuuden kodissa. Niin vissiin mun siskopöllisen. Niin, mulla se uusi painos ei ole sitä alkuperäistä vanhaa. Okei, okay. No harmi. Siis yksi minun kirjaunelma olisi Lohikäärmevuori, eli Hobbitin ensimmäinen suomennos. Okei. Okay. Ja siis siinähän Bilbo Reppuli on kalpakassinen. Hobbitit on hoppuleita. Mitähän kaikkea? Siis se on tosi, tosi erilainen. Kaikkien kääpiöiden nimet on aivan eri. Mutta sitä tosiaan tuli se yksi painos, ja sen jälkeen se suomennettiin uusiksi. No se on kieltä, aikamoinen toive sitten. kyllä niitä löytyy, mutta mulla ei ole välttämättä niin kuin 150-300 euroa laittaa vanhaan kirjaan. Oletko sattunut lukea semmoisen kirjan kuin Loru Sorbusten herrasta? Se on Lotri-satiiri. Mä muistan, mä luin sen Back in the Days joskus teininä. Ai jumalauta, se rikko mua. Niin kun se oli niin hyvä. Mä en ole enää varma tänä päivänä, olisiko se hyvä. Mutta niin kun, ai että se oli hyvä. Mä olin niin kuin niin teet sä... Mikä se on se Harry Potterista tehty niitä YouTube-videoita, niitä...
Mikä hitto se on Harry, se? Harry Potter. Se on tahdon mukaan jättiläisiä. Löydös tuollainen herkkupyörsikkö, siinä ei saa mitään. Se on hyvin samalla. Siinä, niin kuin, siis, Aragorn oli Arakorni, Legolas oli Legoland, Bilbo oli Dildo-ripuli, Frodo oli Fritsu-ripuli. Ihan niin kuin. Niillä on mennyt ihan pieleen. Miksi se ei ollut dildo-peppuli? No en mä tiedä, niin, en mä tiedä. Dildo-peppuli, totta, mutta Fritsu-peppuli. Niin. En mä tiedä, kun mä kiinnostaisi tietää se versio siitä, että mä en ylipäätään tiedä, minkä maalainen se on. Varmaan se on englanniksi alun perin, mitä ne alkuperäiset nimet niille on. Mutta niin siis siellä oli niin kuin, Aragorn ja Legolas oli aina, että ne aina oli vähän turhan läheisiä. Ja sit Eowynistä ja Eomerista oltiin tehty yksi hahmo, joka oli Eufrosyne. Muistan, että Aragorni jossain kohtaa suuteli Eufrosynen känsäisiä käsiä. Se oli teet semmoista kirjallista laatua, niin kuin todellista kaunokirjallisuutta. No, mistä sinä olet löytänyt tuon? Koska minä en ole koskaan varmaan kuullutkaan. Sen Salensa antikvariaatista. Musta tuntuu, että mä joskus lainasin kirjastosta joskus. Katsotaan. No, koska siis Loru Sorbusten herrasta. niin kuin, ei herran aika. Kaikkea sitä. Loru Sorbusten herrastaan Henry N. Beardin ja Douglas C. Kennen kirjoittama ja englanniksi vuonna 1969 ilmestynyt parodia. Eli se on vuodelta 1969, että se on vanha. No. Loru Sorbusten herrasta, okei, se on Board of the Rings, on alkuperän nimi. Parodia noudattelee alkuperäisen tarinan rakennetta mukaan lukien prologi, runot ja laulut sekä vääristää joitakin Tolkienin esittämiä vakavia asioita, kuten hän olisi voinut tappaa kolkkaajan siihen paikkaan, mutta sääli pidätteli hänen kättään. On sääli, että panokseni loppuivat, hän ajatteli samalla, kun jatkoi matkaa tunnelia ylös. Niin klonkko oli kolkkaaja, totta. Ai No niin, että! just olin kysymässä, että oliko klonkku kolkkaaja. Niin kuin, come on. Okei, Voi voi. haluatko kuulla näitä? Itse asiassa täällä on lista hahmoista myös englanniksi. Haluan. Aragorn oli konkari. Arrowroot. Okei. Arwen oli Lady Lycra. Balrog oli Mörssärikarju. Eli Ballhog. Dildo-reppuli oli Dildo-ripuli, eli Dildo-bugger. Okei. Boromir oli Barafin Bromosel. Celeborn oli Kellofaan, eli Sellofaan kaiketisti. Sellofane. Okei, toi sattuu vaan vähän, koska se ei ole Celeborn, se on Celeborn. Toi vähän sattuu. Denethor 2, Ektelionin poika, oli Benelux IX, hidasjärkinen. Benelux the Bobby. Boobi! Ai. Joo, tämä on Ai juttu että. sanoa, että joku, jos joku on tyhmä, niin sanoo tit tai Joo. boob tai tilo. Kato sitä. Mä en tajunnut, että täällä on hahmoja näin paljon, niin kuin, koska siitä on tosiaan pitkä aika, kun mä oon lukenut sen. Ja sen mä oon lukenut vaan kerran. Joo, täällä tosiaan on Eowyn on Eufrosyne. Mutta se ollaan yhdistetty. Muistavaa, että mä tunnistin, että se on yhdistetty. Mä kiinnostaa nää hetkinen. Katas, Gimli on Gimpi, eli Gimlet. Lukitari oli kääkkä. Schlob. Se oli vaan schlob. Okei, jos englanniksi toimii, suomeksi ei. Kyllä. Ei, schlob on kyllä hyvä, jessos. Katas, klonkku oli kolkkaaja, eli goddamn. Nazgulit oli nasalspreit, eli nasdrolls, joo. Okay. Pippin oli Pepsi myrkkymarja, eli Pepsi dingleberry. Puuparta viljovihannes, bird's eye. Samwise Gamgee, spam kuolio, spam gangree. Mitä vittu? Kauhea.
Oh, aivan. Aivan. The disrespect. Tämä ei Örkit oli anteeksi. narkkeja! Narks! Ai että. Okei, okay, joo. Se siitä sivistyksestä, Jessus. Okei, okay. Se oli hyvä. Hyvin sivistynyt olo. Oh, narkit, totta. Herranen aika. Herranen Ai aika. voi voi. Joo, Dildoripuli. siis tuntuu, että minulla on hämärä muistikuva, että mä olen ehkä kuullut joskus tuon Lorusormusten jutun. Mutta me on ajatellut jotenkin minun päässä, että se on vain yksi näistä YouTube-videoista, mitkä on huonosti dubattuja ja jotain tämmöisiä läppäjuttuja. Joo. Niin kuin tasoa sinä Tuupa Paska ja Duumilaakson tarinat, mutta Good old Doom. Muistatko, mikä Doomilaaksossa pikkumyyn nimi oli? Pikkuhuora. Good shit, man. Joo. Joo. Okei, okay, hetkinen, me poikettiin sivupolulle. Mistä me vähän joo. puhuttiin, jees? Puhuttu, mistä me päästiin tähän yksityiskohdista? Sen sarjan yksityiskohdat. Yksityiskohtaisesti. Tolkienin yksityiskohdat. Ja sitten me lähdettiin tänne Oi. narkit-linjalle. Totta joo. Totta, pitkälle päästi yksityiskohdista kyllä, Jessus. Joo. Mutta kuitenkin tosi selkeä niin kuin polku siihen meni. Olikin. Siis joo, okei. Voidaanko me puhua itse asiassa Hobbitista, niin kuin Hobbiteista, niin kuin leffoista? Voidaan toki. Tauriel, go. Mitä sinä haluat, että minä sanon Mä siitä? haluun, mä haluun. Minä olen sen verran, että olihan se ihana, mutta siis edelleen I am biased. Niin, no siis Tauriel ylipäätään, Tauriel oli ei ole originaalihahmo, se oli lisäys. Ja Evangeline Lilly, joka sitä näytteli, oli sanonut itse, että okei, mieluusti otan roolin vastaan, mutta mä en ota tätä roolia vastaan, mikäli musta tulee vaan joku romanttinen pelinappula tähän tarinaan. Ja kuinkas kävikään. Joo. Ylipäätään, niin ootko sitä mieltä, että Taurielin ja Kilin suhde toimi millään tasolla? Että oliko se vaan niin kuin lost cause? Itse toiminut ja se tuntui niin pakotetulta ja niin siis semmoiselta, mitä vittu, että se tapahtuu. Semmoista, ei se kuulunut siihen millään tapaa, ei mitenkään. Siis ei niin, mä oon täysin samaa mieltä. Mä Se itse asiassa... on semmoiseksi niin kuin, tiedätkö, semmoista vittuilevaa flirttailua, that's it, ilman sitä romantiikkaa. Se olisi ollut joo. Mä itse asiassa aina mietin, kun mä katon jotain, mikä ei toimi, että miten mä parantaisin sen, koska se on mun lahja. Siis mä mietin just tuossa, kun me katsottiin Mintun kanssa, katsottiin viimeksi nuo Hobbitit, ihan hetki sitten. Mä just mietin, että Kilin ja Taurielin suhteen olisi saanut toimimaan, jos olisi nähnyt vaivaa. Ja niin kuin ensimmäinen, niin kuin ylipäätään niin kuin siis se, että Legolas tuotiin ylipäätään mukaan, on jotain semmoista, mitä ei ollut syytä tehdä. Ja sitten se tuodaan kakkosleffaan, ja että se on yhtäkkiä main character. Se, miten koko tämän homman olisi saanut toimimaan alusta pitäen, olisi ollut se, että silloin kun ne meni Rivendeliin, ekaa kertaa Kääpiöt ja Bilbo, että Legolas ja Tauriel olisi ollut siellä, että ne olisi ollut tekemässä jotain diplomaattitehtävää, minkä takia ne olisi ollut siellä, ja niin kuin, ei niitä olisi tarvinnut olla millään tapaa niin kuin merkittäviä. Gandalf toki olisi tehty jutellut Legolasin kanssa, ehkä jopa Taurielin, mutta Tauriel olisi tehty, että se voinut pysyä pikkusen syrjässä, ja silleen, että se olisi vain Kilin kanssa, niin kuin, että ne olisi vain vaihtanut muutaman sanan sen Kilin kanssa, nimenomaan siinä vähän heittää flirttiä. Koska sitten me oltaisiin tokas leffassa, me oltaisiin katsottu, että haa, itse asiassa mä tiedän, kuka tämä on. Legolasin tietää kaikki, mutta mä tiedän, kuka tämäkin on. Ja mä muistan, että niillä oli vähän jotain. Ja suurin ongelma mulla on, että minkä takia se ei toimi, on se, että ainoa syy, minkä takia Tauriel tykkää Kilistä, on, koska se on hyvän näköinen. Ja me tullaan siihen ongelmaan, niin kuin fundamentaaliseen ongelmaan, että kääpiöt on rumia. Mä en hyväksy sitä, että otetaan kolme ns. Merkittävää Durinin suvun kääpiötä ja tehdään niistä kaikista hyvän näköisiä. No niin kuin etenkin Kilillä ei ollut edes partaa. Sillä ei ollut edes partaa. Sitten oltiin vaan tehty Joo. nimenomaan semmoinen, se oli vaan niin kuin lyhyt mies. Se oli vaan lyhyt mies. Ei, ja siis,
Se oli minun mielestä häpeäksi kääpiöille Kyllä. lajina, koska se ei ollut kääpiö yhtään. Se, ihan kuin se ei olisi kuulunut siihen perheeseen. Se oli aivan liian kaunis Kyllä. mies. Ei kääpiö. Niin kuin Filin ja Thorinin pystyy niin kuin vielä selittää silleen, että okei, ne on poikkeuksellisen normaalin näköisiä, mutta niin kuin sentään niillä on karvoja. Et niin kuin, en mä siitäkään tykännyt, että niistäkin oltiin tehty semmosia, mutta niin kuin se, että Kelakku Kili olisi ollut vaan vitun ruma kääpiö, ja Tauriel olisi silti rakastunut siihen. Silloin se olisi ollut merkittävää. Se olisi tehnyt siitä Joo. merkittävää. Joo. Koska Ja sitten... kunhan se on alkanut sillä vittuilu-flirttailu-meiningillä vielä silloinkin, niin se on oikeastaan ollut hauska. Ja niin kuin ylipäätään, katsotaanko me Kiliä ollaan silleen, niin kuin tässä tullaan vähän tähän, teet sä, kun hyvännäköiset ihmiset on aina silleen, ja mun elämä on niin vaikeaa, kun mä oon niin hyvännäköinen, että mä otan tosissaan, mutta niin kuin me ollaan tässä vähän ongelmassa tämän asian suhteen. Kili on vaan ja ainoastaan niin kuin lyhyt miesmalli, ja me katsotaan sitä, ollaan silleen, ai tääkö nyt on se syvällinen kääpiö, johon Tauriel rakastuisi, vittu vuosisatoja vanha, superkaunis laji. Tänkö se valitsisi? Tämä vitun kakara, joka näyttää edelleen siltä, että se on edelleen koko porukan nuorin. Näyttäytyy. Jos me halutaan tuoda, niin kuin, jos me halutaan tuoda jotain merkittävää niiden välille, niin sen täytyy tulla jostain merkittävästä, ei siitä, että se on poikkeuksellisen hyvän näköinen. Se olisi tehnyt niin paljon. Se olisi tehnyt niin paljon. Oh. Okay, nyt tuli mieleen näistä niin kuin, kääpiöistä, että onko se kattonut sitä Ring of Power? On. Okay. Mitä mieltä sinä olit siitä? Mun mielestä saa vihaa liikaa suhteessa siihen, että millainen se oli. Siinä oli monet asiat oli itse Tolkien ihmisenä. Siellä oli asioita, mitkä häiritsi mua ehdottomasti, etenkin aikajana. Mua häiritsi aikajana niin kuin aika paljon. Mua häiritsi se, että... Saada toimimaan ilman sitä. Mitä? Että se sarja, sehän se, siis, me on, koska me pystyn järkeilemään itselle se, mulla häiritti myös se aikajana, kunnes me järkeilin sen itselle. Että jos se olisi oikeasti pysynyt se, siinä siis, niin kuin, eikö se ole joku 1500 vuotta vittu Isildurin ja niiden vittu välillä siinä, jotta ne olisi saanut sen mitenkään toimimaan, niin jokaisessa jaksossa olisi pitänyt tulla uudet näyttelijät. Niin minun mielestäni ne teki tosi hyvää työtä siihen nähen, että ne joutuu muuttamaan ja tiivistämään sen niin kuin Siis ajatuksen. mä oon samaa mieltä, että ei sitä aikajana olisi voinut noudattaa. Että se oli asia, mikä häiritsi mä alussa aika paljon, mutta niin kuin loppukohden, niin kuin ne on yksityiskohdat sieltä aikajanalta, kuten se, että Sauron, kun se esiintyi Anatarina, kun se jätettiin kokonaan pois, ja niin kuin, sit sä oot silleen, niin kuin, minä olen lahjojen tuoja, Halbrand, niin kuin, sä et ole se superkaunis, mistä haltijat tykkää, vaikka sä oot hyvännäköinen mies. Että Anatarin pointti ei ollut vaan se, että se sanoo, että hei, tässä on, minä kerron teille, että itse asiassa, jos te teette niistä ympyröitä, niin se toimii paremmin. Ja sitten ootte silleen, oo, tämä oli kuin lahja. Ja sitten oot silleen, jep, meitsi on Anatar. Mä en niin kuin, tommosesta mä en tykkää. Olisin mieluummin jättänyt se kokonaan pois. Ellei ne palaa siihen myöhemmin ja käy ilmi, että Sauron olisi manipuloinut niitä jo aikaisemmin, me ollaan vaan nähty sitä. Mutta niin kuin mun suurimmat ongelmat tuli siitä, että potentiaali oli paljon enemmän kuin mihin lopulta päädyttiin. Mä olisin halunnut, ja mä myös oletin alun perin, että Halbrand olisi ollut Witch King. Se olisi ollut hirveän järkeenkäyvää. Etenkin siinä alussa, koska mä vielä, et, alu, etenkin mä siinä alussa, kun mä ajattelin, että Sauron ei voi olla nyt Numenorissa. Ja mä mietin, että joku, joka niin kuin, tällä hetkellä on Mordorin mailla, joku, joka on kuninkaallinen kuitenkin, joka on selkeästi ihminen, joka niin kuin, kaipaa valtaa. Mä ajattelin, että tämä olisi niin kuin, täydellinen esimerkki Nazgulien kuninkaasta, niin kuin Nazgulien johtajasta ihmisten kuninkaasta, joka ollaan vaan niin kuin, heitetty syrjään, jota olisi ollut helppo sit manipuloida myöhemmin. Se on, niin kuin, se on yksi mun suurimpi ongelmi, ja toinen on se, että se The Stranger... oli
No ei se Gandalf ollut, ainakaan me ei tiedä tästä vielä, oliko se, niin kuin, jos se onkin Gandalf, niin onko se sama Gandalf ylipäätään, whatever. Mutta se, että se oli ylipäätään, niin ylipäätään Mutta se, siis että on sama, mutta niin kuin se, että se oli Istar on mulle suurin ongelma. Mä olisin toivonut, että se olisi ollut joku toinen Maiar, niin kuin vaikka Balrog. Se olisi ollut, jälleen kerran, me nähtiin viitteitä siitä, että se olisi paha, kuitenkin, niin mä olisin ollut iloinen, että me oltaisiin mieluummin käymään keskustelua siitä, että onko Balrogit nimenomaan pahoja pahoja. Kuitenkin Balrogit pystyy, nekin on muodon muuttajia. Tämä oli niin kuin, tämä on ollut semmoista aikaa, missä me tiedetään, että Balrog ei edelleen löytyy. Jos semmoinen singotaan yhtäkkiä maailmaan, vaan niin kuin, palautetaan mitä Valinorista. Että oltaisiko me tilanteessa, missä Balrog olisi voinut käyttäytyä niin kuin normaali ihminen. Joka vaan ei ymmärrä sen omaa voimaa, ja siinä kohtaa, kun saa tietää jälleen kerran, kuka se on, niin sitten se joutuu taas kerran vajoamaan sinne syvälle, koska se on paha, eikä enää sitten pysty muuttamaan muotoaankaan. Joo, siis mä tähän väliin, kun minä en tiennyt, että sä oot näin iso Tolkien nörtti. Kukaan ei tiedä. Mä en pidä siitä hirveän Joo, paljon meteliä. minä olen semmoinen niin kuin aika perustason omasta mielestä. Minä en muista kaikkia nimiä, nyt kun sä selität, minä joku oikeasti niin kaivaa minun päätä silleen, okei, mikä vittu se oli, mikä vittu tämä oli. Minä pysyn suurin piirtein perässä, mutta minulla tulee just semmoinen, okei, tämä keskustelu on semmoinen, että minä tarvitsin koko ajan Googlen tai joku Tolkien sanakirjan, että minä pysyn varmasti perässä. Mutta joo, minä uskon, että se tulee olemaan siis Gandalf, mutta niin kuin siis tiedätkö, Gandalf on elänyt monta elämää, niin onko se, muistaako se sitä, onko se semmoinen, siis niin kuin, silleen se sama Gandalf, jolla on se samat muistot, samoja eetuskin. Niin, Ja tai jos on, mitä tuo. niinku meillä ei ole, me ei ole ollut ikinä mitään näyttöä siitä, että no, se me tiedetään, että sinisiä velhoja on saattanut olla tokalaajalla, mutta niinku Gandalfin ja Sarumanin, ja niinku Gandalf, Saruman ja Radagast tuli vasta kolmannelle ajalle, nimenomaan sen takia, kun piti tasapainottaa hyvää ja pahaa jälleen kerran, ne tuli tarjoamaan neuvoa ja apua ja tukea. Mutta niinku just se, että totta kai se on mahdollista, että joku versio Gandalfista olisi ollut. Muistaisiko se kaikki? Ei välttämättä, mutta kyllä siinä annettiin se spesifi laini, mikä oli suora viittaus Gandalfisiin kohtaan, kun sai tietää, että hän on Istari ja on velho. Mut niin kuin periaatteessa mä kanssa mietin, niin sano vaan. Niin, siis aloin just miettiä, että niin se tulee nyt tämän vuoden varmaan syksyllä toinen tuotantokausi. Niin, tämä on nyt semmoinen, että missä ne joko voi mennä tosi pahasti pieleen tai onnistua. Just se, että kuka se on, se muukalainen. Koska mä en tiedä, tykkäänkö minä siitä, että se olisi Gandalf. Koska se on minun mielestä ilmiselvää. Ja myös sille, että minusta se ei ehkä sovi täysin siihen aikaan eikä siihen juoneen. Mutta we'll see, I guess. Niin, kun mä just miettinyt sitä, että voisiko olla vaan, että Istarin välillä olisi, eli velhojen välillä, niiden välillä olisi semmoinen tietty telepaattinen yhteys, että ne voisi jopa kokea noita samoja asioita, kuten se Gandalfin laini siitä, minkä sanoo Fellowshipissa. Että voisiko se vaan olla semmoinen, mitä ne jakaa, koska ne on yhteydessä toisiinsa. Mutta sitten taas toisaalta sen perusteella, että mitä eka kausi tarjosi meille, mä en enää usko, että mikään on kovin monimutkaista. Että mä luulen, että kaikessa mennään siitä, mistä aita on matalin. Että todennäköisesti se on Gandalf. Halbrand oli Sauron. On luottamus siihen, että ne oikeasti penkoisi Tolkienin loreja ja kirjoituksia. Mä en oikein luota siihen, koska mä kans mietin, tiedätkö, ne valkoiset taikatyypit, jotka jahtas sitä Strangeria silloin. Ja sitten mä kans Mulla mietin, näytti ihan Kurdin musiikalisteilta. näytti. En en tunne tätä puolta viihdemaailmasta. Mut hetken, mitä mä oon sanomassa. Niin, mä ajattelin, että nekin voisi olla balrogeja jälleen kerran.
koska niillä oli samankaltaisia voimia kuin mitä sillä Strangerilla oli. Ne käytti tulta, ne oli taianomaisia, me ei oikein tiedetä mitä ne on. Ja kun ne, kun Stranger tai kautta Gandalf tuhos ne, niin ne muuttu mitä perhosiksi tai jotain. Mikä niinku, mistä tulee fiilis jälleen kerran niinku muodon muuttamisesta. Ja se, minkä takia ne jahtaa Strangeria, on sen takia, koska ne tunnistaa, että siinä on jälleen kerran yksi majar, ja ne on seuraa Sauronia, koska ne oli back in the days, oli Morgothin kumppaneja. Mutta niin kuin mä en taaskaan usko, että niihin palataan yhtään. Mä luulen, että ne oli vaan semmoinen joku random juttu, koska... Mä sitten on vaan niitä kotkia. Kato, se on hyvä semmoinen. Ensin ne on semmoisia noitia, sitten on perhosia ja sitten on kotkia. Ja siis niin kaiket ne vois senkin niitä. Vähän huumoria, mutta siis se oli se, mikä mulla tuli mieleen, kun ne muuttui perhosiksi. Että voisiko se olla jotenkin viittaus siihen, että miksi Gandalf on yhteyksissä niihin kotkiin sillä tavalla, että onko se jotain peruja sieltä. Niin no. Onko niin kuin... Sitten se olisi taas Tolkienin loren noudattamista, koska perhosilla on oikeasti mitään tekemistä minkään kanssa. Mutta yksi, mikä mua satutti eniten, tai niinku oikeastaan niinku se, mistä valitetaan tosi paljon, että Galadriel ei ollut semmoinen, millainen se on, ja Galadriel oli tosi ei-pidettävä, se oli vaan boss lady, joka vaan tappoi vitusti. Miksi piti tää tommonen joku tunteeton taistelija? Galadrielin se hahmo oli aika, niinku, tiedätkö, vähän semmoinen yksulotteinen, ainakin niinku, etenkin niinku sen alkupuolella. Mutta niinku Galadriel oli hyvinkin pitkälti sitä, mitä se oli tokalla ajalla. Galadriel oli, kun Silmarillioni niin lukee, niin ymmärtää, että Galadriel oli tosi koppava, se oli tosi itsekäs ja piti itseään tosi suorassa arvossa. Et mun mielestä siinä ei olla osuttu kauhean kauas. Mun ongelma oli nimenomaan, oliko se vikas jaksossa, siinä kun Sauron paljastaa itsensä Galadrielille. Ja tämä monologi, mikä me kuullaan Galadrielilta Fellowshipin loppupuolella, siinä kun Frodo tarjoaa sille sormusta, me saadaan kuulla, että itse asiassa tämä on jotain semmoista, mitä Sauron onkin sitten sanonut sille. Että se käy nimenomaan, Sauron käy tämän monologin läpi siinä jaksossa, kun ne on siellä sillä lautalla, tai mikä ikinä onkaan. Tulee vaan tietysti semmoinen, niin kuin, että jos ajatellaan, että ajatellaan Galadriel oli vahva feministihahmo, niin tuossa silti vietiin OG Galadrielilta niin paljon painoarvoa, koska voidaan ajatella, että se on vaan Sauron, joka on sanonut nämä jutut sille, mitä se nyt haluaa. Se on jotain, mistä mä en tykännyt yhtään tälle itse feministin. Onhan naisen takana on mies. Niin. Naisen takana on mies, vai mitä se menikään? En minä tiedä, puhuta siis sitä laulusta. Nimenomaan. Kansan takana on nainen. Melkein oikein. Sano vaan. No, kun tämä menee toiseen elokuvaan. Mene toiseen, mä jatkaisin loputtomiin muuten, mennään seuraavaan. siis katsotko mitään niinku uusia elokuvia? Seuraavaksi uutuuksia? En, ellei mulla jotain erityistä syytä. Mikä leffa? Poor Things. En ole nähnyt kaiketi. Joo, mulla kiinnostaisi tietää, niin kun mie en tiedä, tykkääkö se elokuvista, jotka on, josta ihmiset, jotka ei ymmärrä taiteen päälle, sanoisi, että this is pretty shit. Mulla ei ole mitään taiteellisuutta vastaan sinänsä per se elokuvassa. Jos mulle aina tärkeintä on vaan juoni ja hahmot, ja niin kuin vähintäänkin toisen täytyy olla tosi vahva. Se on millä mä niin kuin, ja niin kuin se, että mikäli on draamaa, niin draaman pitää olla varten otettavaa. Se on se, mihin mä aina ripustan valtaosan. Hahmot että juoni on erittäin mielenkiintoisia ja oikeasti niin kuin hyviä. Hetken, mikä se oli? Poor Things? Se on vähän kontroversiaali vaan se elokuva, ja sen takia mulla on ollut kiinnostaa, että olisi katsonut sitä, koska se premissiä on se, että siinä on nainen, jolla on vauvan aivot. Okei. Ja se on aikuisen naisen ruumiista ja tapahtuu asioita, mitkä on erittäin seksuaalisesti ekspliittisiä, siis niin kuin todella
Joo, ei vauva-aivoilla. Niin kuin, joo. Se on saanut aika paljon kritiikkiä siis siitä, että miksi on tehty tämmöinen elokuva. Ja se on sitten siis Mark Ruffalo ja Emma Stone on sitä, niin kuin, ne on siinä niin kuin Just katon, joo. Ja päätekijöitä. Willem Dafoe on siinä myös. Kyllä, joo. Se perustuu kirjaan, semmoisen kirjaan kuin Poor Things, Joo. joka pohjautuu hyvin vahvasti Frankensteiniin, Okei. Frankensteinin hirviöön. Että siinä on, se on nimenomaan, siinä on semmoinen sekopäälääkäri, joka haluaa mennä yli asioiden kanssa. Ja mikään ei ole tavallaan niin kuin riittävästi ja muuta, mutta siis minun mielestä se oli ihan helvetin hyvä elokuva. Minusta se oli tosi kaunis. Se oli myös osittain iljettävä, mutta sinun pitää katsoa se, että minä haluan kuulla sinun ajatukset siitä, koska minun pitää katsoa se itse vielä niin kuin toisen kerran, että minä pystyn niin kuin muodostamaan kunnolla niin kuin mielipiteen siitä. Mutta minä näen sen jotenkin silleen, että sitä kritisoidaan, koska sitä katsotaan tosi pinnallisesti, että no, tässä on aikuinen nainen, jolla on vauva-aivot, ja tässä on seksikohtauksia. Että vaan kirjaimellisesti nähdään se, mitä siinä on, kun siellä on paljon isompi tarina taustalla ja niin kuin esimerkiksi symboliikkaa ja muuta. Mutta sinun pitää katsoa se, että siitä voi Siis, keskustella. mulla ei ole mitään, niin kuin mä en ole herkkä katselija. Mä nimenomaan pyrin katsoa aina. Aina kun mä katon jotain uutta, niin mä katon sitä aina jostain syystä. Ja monesti se on se, että mä oon kuullut jotain vastaavanlaista. Niin kuin mä tykkään symboliikasta, mä tykkään, jos se on toteutettu hyvin muun tarinan mukaan. Ja niin kuin tämmöinen Frankenstein-symboliikka ilmeisesti varmaan on kiinnostavaa. Mä voin kuvitella, keskiverto leffan katsoja tänä päivänä ei odota mitään kovin merkittävää. Ei odota merkittävää tarinaa eikä myöskään merkittävää symboliikkaa. Voin kuvitella, että Sen vastaanotto takia on minä no. uskon, että niin kuin elokuvanörtit, ne rakastaa tuota elokuvaa, niin Joo. semmoiset peruskatselijat on ollut silleen, hyi vittu, että Joo, mitä siis tämä on? mun mielestä ylipäätään niin kuin elokuva on, se on kulttuuritaidetta, että kannan ottaminen kuuluu aina taiteeseen. Että täytyy ymmärtää se, että niin kuin on eri juttu kuin opperosku kirjoittaa biisin siitä, että se haluaa nussia alaikäisiä, versus se, että elokuva ollaan toteutettu niin kuin täysillä ja siihen ollaan käytetty oikeasti paljon aikaa, resursseja. Että semmoinen toteutetaan ja sitten siellä on kyseenalaisia juttuja. Tai niin kuin vähän yhtä lailla voisi sanoa, että kaikki kontroversiaali pitäisi aina kieltää. Se on enemmänkin, että minkä takia jotain näytetään. Mä niin kuin esimerkiksi en ole raiskauskohtien suuri fani, mutta jos niitä käytetään, niille täytyy olla syy. Ja sama pätee väkivaltaa ylipäätään. Et siksi mä en oikein tykkää action-leffoista, koska se on vaan väkivaltaa, koska se on siistiä. Joo, se on koko ajan todella hyvä juoni taustalla, mikä Joo. perustelee kaiken väkivallan, niin ei ongelmaa, mutta kun usein siinä on semmoista, se on vaan niin kuin for shock factor tai niin kuin Joo. jotain muuta, että haluat value, mulla menee koko ajan sanat sekaisin. Mutta siis, joo, ei, sama, just raiskauskohtaukset on minun mielestä yksi pahin. Jos sulla ei ole siihen hyvää perustetta, niin ne on täysin turhia. Ja silloinkin, kun sulla on todella hyvä peruste laittaa raiskauskohtaus elokuvaan tai TV-sarjaan, niin se pitää toteuttaa hyvin. Oletko nähnyt Eikä semmoisen kannata sitä elokuvan? paljon, vaan että ollaan silleen sensitiivisiä sille aiheelle kuitenkin. Oletko nähnyt semmoisen elokuvan kuin Kasipallo? Onko tämä sinun joku suosikki? Ei ole mun suosikki. Se on... Sitten lähtien mulla on ollut tommonen ilmoitus tuossa. Okei, okay, whatever. Siis Kasipallo on se kertoo Pikestä, joka pääsee vankilasta, joka on saanut lapsen vankilassa myös. Se pääsee vankilasta, sillä oli myynyt huumeita, on ollut pahoinpitelyä. Sillä on ollut semmoinen miesystävä, joka niinku on aika raskaan sarjan rikollinen. Lyhyestä virsi kaunis, ne vähän palaa yhteen siinä, ja sit siinä tulee semmoinen, tulee raiskauskohtaus, mikä on ollut semmoinen, mikä niinku tuntuu mulle aina sen elokuvan heikoimmalta lenkiltä. Aku Louhimies ohjaajana.
Mikä kaiketi selittää sen, että minkä takia ollaan kuvattu 10 sekunnin raiskauskohtausta 3 tuntia. Et sitä ollaan väännetty, mä en ikinä muista niiden näyttelijöiden nimi, Jessica Grabowski on se toinen. Mikä se on? Se on jotain, joku mitä Aku Louhimies käyttää paljon. Toi Eero Aho. Eero Aho, niin, siis sekin on kertonut niistä kuvauksista, että tosiaan sitä raiskauskohtaa kuvattiin 3 tuntia, ja aina välissä joutui lähteä itkeä ulos. Ja sitten mä mietin, että on nimenomaan 10 sekunnin kohtaus, joka on vaan järkyttävä ja inhottava. Onko se sen 3 tunnin ja monien itkujen arvoinen juttu sitten loppukädessä kuitenkaan? Ja niin kuin mun perustuntuma on, että ei. Ja Hank Moodin sanoin, tyydytys tappaa intohimon. Et niin kuin, ei, tosi harvoin saadaan mitään ekstraa siitä, että joku väkivallan teko näytetään. Se riittää, että me kuullaan siitä. Me nähdään, miten se vaikuttaa. Ei se niinku, me tiedettiin, mitä tapahtuu siinä kohtaa, kun se vie Piken sinne vessaan. Me kyllä tiedettiin, mitä siinä kohtaa tapahtuu. Ja sen jälkeen myös olisi tiennyt todellakin, mitä tapahtuu. Et niinku, tässä tullaan mun ongelmaan niinku yleisesti sen kanssa, että jos väkivaltaa käytetään niin sanotusti ei-säästeliästi, niin se menettää impaktin kokonaan. Ja niinku, kyllä. Mun mielestä niin kuin väkivaltakohtaukset on parempi jättää pois, jos ne ei tarjoa mitään. Mulla sen jälkeen, kun mä katsoin Last Tango in Paris, sen jälkeen nimenomaan raiskauskohtauksista on tullut semmoinen, että parempi olisi olla ihan helvetin hyvä syy. Että siinä Last on Tango te. In Paris, mun täytyy googlaa. Joo, ja jos haluat lukea itsessään siitä kohtauksesta, niin kirjoita perään, että rape scene, niin Butter Assault. Joo. Onko se oikea? Joo. Rape scene. Katsotaan. The Dark Story Behind the Last Tangos in Paris. Okei. Okay. Mä luen tämän jossain kohtaa. Joo. Joo, eli siis se on periaatteessa se, että kuvattiin elokuvaa, kuvattiin raikkauskohtausta, ja siinä tehtiin asioita, mitä ei ollut käsikirjoitettu, mihin ei ollut suostumusta, joten se naisnäyttelijä, se kommentoi sitä muistaakseni sanoilla, että I felt a little bit raped, koska se ei se tiennyt mitä muutakaan sanoa, mutta siis niin, siis raiskattiin, kun kuvattiin elokuvaa, ja siis sen jälkeen on ollut jotenkin semmoinen, kun siitä niin kuin luki, ja sitten niin kuin, tai siis katsoi sitä elokuvaa, sitten luki sen, me katsoin sen siksi, koska me kuulin, että siinä on vähän tämmöinen kontroversiaali kohtaus. Vähän oli aika understatement. Mutta siis joo, en usko, että minä olen nähnyt elokuvaa, missä raiskauskohtaus, joka on oikeasti kuvattu, niin se on näytetty, onko mitenkään merkittävä. Niin. Niin kuin tässä tullaan niin kuin paradoksiin väkivallassa, että väkivalta on pelottavinta. Väkivalta pelottavinta silloin, kun sitä ei koe. Itessään väkivalla. Kaikkein tehokkain on. Mm-hmm. Niin sano vaan. Niin, että raiskaus niin kuin tarinoissakin se on kaikkein tehokkain silloin, kun se ilmaistaan jollain muulla tavalla kuin näyttämällä tapahtuma. Niin. Voi olla flashbackkejä, missä on jotain vilauksia, vaikka silleen ei kokonaista väkivallan tekoa, vaan niin kuin vaikka joku tarttuu vaikka ranteesta, tai niin vain esimerkkinä. Just niin kuin luoda se tunnelma ja se ahdistus ja se pelko ja kaikki muita välineitä käyttämällä, eikä sitä, että ollaan silleen, okei, no niin, nyt kuvataan tämmöinen kohtaus niin kuin suoraan ja näytetään se katsojille. Kyllä, se on siis tylsää, niin. Se on, laiska on ehdottomasti sana, mitä mä käytän monesti, kun puhutaan vastaavasti. Siis just se, että niin kuin niin kuin ihan oikeasti se, että aina kun kirjoittaa jotain, niin täytyy edetä. Niin kuin tarinan täytyy hyötyä siitä. Ja niin kuin, jos me mietitään, että okei, mikä on kamalampaa kuin tapetuksi tuleminen, me voidaan ajatella, että raiskatuksi tuleminen. Mutta siinä kohtaa, kun se näytetään ja me nähdään se, että okei, no se selviää tästä, mitä ollaan näytetty,
tosiasia on se, että vaikka, jos ajatellaan ihmisiä, joilla ei ole vastaavaa traumaa, vaikka niin kuin vastaavasta traumaa elämässä, niin voi katsoa, no ei toi nyt välttämättä ollutkaan niin paha. Tosiasia on, että meidän mielikuvitus tekee ihan tarpeeksi paljon. Jos me mietitään, että halutaan antaa mahdollisimman vastenmielinen kuva jostain, niin se on parempi antaa ihmisen kuvitella se itse. Se on ehdottomasti parempaa. Minkä lisäksi on huomattavasti kunnioittavampaa kanssa. Niin kuin sä, paitsi että sä kunnioitat niin kuin vakavaa aihetta, sä kunnioitat myös katsojaa. Että sä kunnioitat katsojaa tai lukijaa. Että katsoja tai lukija ymmärtää kyllä tämän asian painon ilman, että sä suoraan lusikalla sitä sille tarjoilet. Joo. Täällä chatissa Emsku kysyi, että se tykkäsi Joker-elokuvasta ja sen sanomasta hyvän, ja siitä hyvästä näyttelystä. Onko se kattonut sen? Olen kattonut. Mitä mieltä se oli siitä? Koska kun siitähän liikkui se juttu, että lyökö se suoraan niin kuin inseleitten lapaan, eli että sympatisoiko se niin kuin insel-kulttuuria elokuva. Niin huomasitko itse sitä, kun katsoit sen? Ei mulla tullut mieleenkään. Siis mä vähän inhoon tommosia. Niinku, noi tuntuu kapaut siinä kohtaa, kun sä näet leffan, josta sä et tykkää, niin sit sä oot silleen, no inselit varmaan tykkästä. Silleen, niin, no jos joku insel tykkää hyvästä leffasta, niin ketä se haittaa? Et kyllä se niinku, leffana oli hyvin toteutettu. Niinku, loppu oli vähän kummallinen, mutta niinku, loppuun niin se oli mun mielestä oikein hyvin toteutettu. Eikä nimenomaan vaan semmoinen, mitä mä sanoisin, ei semmoinen minkä Ben Shapiro ohjaisi. Ei. Siis mie niin kuin itse, siis minun mielestä niin kuin tuo Joaquin Phoenix oli aivan täydellinen valinta siihen. Minusta oli tosi hyvä siinä roolissa. Olin vähän yllättynyt, koska minun yksi lemparielokuvista hältä on siis Her. Niin hyvin erilainen rooli tämä, niin olin yllättynyt, miten hyvä se oli. Mutta en mie, niin kun siis silloin tuli Rolling Stoneen iso juttu siitä, että miksi kaikki on niin kun Joker-elokuvasta niin vihaisia, ja sitten siitä tuli siitä, että se sympatisoi incel-kulttuuria, että pitääkö se paikkaansa, ja sitten tuli vaan semmoinen, okei, enkä mie osannut niin kun katsoa tätä, koska mie en huomannut mitään tommoista. Siis mun mielestä niin kuin, siis ylipäätään elokuvana se oli vaan hyvin toteutettu. Mun mielestä niin kuin, siinä käytettiin väkivaltaakin oikein. Siinä tuotiin niin kuin, se koko elokuvan ajan tuotiin, tragedia tuotiin niin näkyvästi esiin, ja se tragedia liittyi myös se väkivallan teko. Mä en edes ymmärrä, mikä niin kuin, syötti inseleiden lapaan. Niin kuin, mä en edes ymmärrä, mikä osa. Se oli varmaan, se oli muistaakseni niin kuin se, oota, mikä ton, avaan tämän artikkelin, että jos minä löydän sen suoraan jonkun lainauksen siitä. Many claim the film is romanticization of incel culture. Ja sitten täällä on niin kuin siitä, että Arthur Fleck, eli Jokeri, on mielenterveysongelmainen, haluaa olla koomikko, ja sitten se sitä hyljeksitään. Ja sitten siitä tulee väkivaltainen ja vihainen ja aggressiivinen. Että niin, joo, siis sehän periaatteessa, inselin kuvaushan on tuo, että ne haluaa olla jotakin, mutta sitten niitä hyljeksitään. sitten ne tekee tyhmästi. Näin sen parallelin siinä sillain, mutta täällä on just, että the narrative is very similar in numerous ways to that of many disenfranchised young white men who become radicalized or black-pilled and embark on shooting sprees. And this parallel was not lost on many critics, including Richard Lawson on Vanity Fair, who wrote that the film maybe irresponsible propaganda for the very men it pathologizes. Is Joker celebratory or horrified? En mä niinku, jos jotain, niin siinä glorifioitiin niinku tiedät sä alt-rightiin, niinku nykypäivän oikeisto konservatiivei.
mutta niin kuin Niin, siis niin kuin siihen. niin kuin mun mielestä kaikki niin kuin, jos aletaan puhua incel-kulttuurista, niin mä niin kuin, incel-kulttuuriin liittyy se, että naiset ei tykkää susta, koska sä oot niin hyvä tyyppi. Eihän niin kuin, ei Jokerin narratiivi ollut se, että Arthur Fleck, naiset ei tykkää musta, koska mä oon hyvä tyyppi. Narratiivi oli se, että naiset ei tykkää musta, koska mä oon mentally ill, mulla on hallitsematon nauru. Ongelmahan sillä ylipäätään oli se, että sillä ei ollut isää ja sen äiti oli niin kuin viittavalle narsisti sosiopaatti. Että sehän se ongelma oli. Että se niin kuin just se, että tappaa sen Bill Murrayn vai mikä onkaan, koska se oli sille vähän niin kuin isähahmo. Että niin kuin tuo liittyy inseleihin mitenkään. Niin, siis minäkin näen enemmän siinä on nimenomaan perus tämmöiset oikeistot kouluampuja, niin kuin vipat. Niin. Ida, mitä? Ben Shapiro Lady Bollers. Miksi me halutaan puhua tästä? Ben Mulla on Shapiron. varma, mikä se on. Onko Se se sen vittu transfobinen vitun elokuvajuttu? niin no, sillä on aika paljon niitä niin kuin ylipäätään toi. Mikä sen nimi on? Toi Ben Shapiron firma. Mikä sen nimi on? Toi Daily Wire. Nehän tuottaa noita vastaavanlaisia leffoja. Joo, nyt kävin katsomaan, olen nähnyt kuvan tuosta Lady Bollerista, mutta siis minun mielipide on se, että Ben Shapiro voi minun puolesta oikeasti hypätä mereen ja pysyä siellä pohjalla. Olisi tukettu kulliin. Se olisi hyvä. Oi, Tiedän, mielellään. juutalaiset ei usko helvettiin, mutta se joutuisi sinne silti. Oho, joo, oi voi. Hetkinen, mikä olisi tuommoinen vastaavanlainen? Mikä on sun lempileffa ja lempisarja? Lempielokuva ei hyvä. Top Ei niin kuin kolme. ihan oikeasti. Top kolme ei tarvitse olla järjestyksessä. Oh my god. No, me oikeasti niin kuin kaikkien aikojen lempielokuvat, mitä niin kuin edelleenkin 10 vuotta sitten ja nyt tänä päivänä ajattelen, että on ihan helvetin hyviä. Big Fish. Oh no. Mitä? En osaa sanoa edes yhtä niistä, kun siihen pistät puhelun kiinni. Kokeile nyt. Minion-elokuva. Vittu, minä olen Ester. You never know. Joo, mutta siis henkien kättömä on varmasti top kolmoseen. Ja sitten varmaan Mulan Rouge tai Amelie tai He Loves Me, He Loves Me Not tai toi mikä sen leffan nimi nyt on? Se on ranskaksi siis elokuvan nimi, en tietenkään muista sitä. Mitä se nimi oli englanniksi, mutta se on... No, anyways, minä sanoin jo ainakin kolme, niin... siis kaikkein vaikein. Lempisarja kautta aikojen, minä olen katsonut sen varmaan 100 kertaa läpi, on Gilmoren tytöt. Se on minun ikuinen semmoinen comfort-sarja, minä palaan siihen niin kuin aina. Mutta sitten jos miettii sarjoja, mitkä on muutakin kuin vain comfort-syystä lemppareita, niin... Orphan Black on yksi parhaimpia. Sense 8 on yksi parhaimpia. Oh god. Oh. No. Ei mitään, jatkapa. Jatkapa. Nyt saat kyllä perustella tämän sinun järkytyksen. Minä rakastan Big Bang Theoria. Minä olen katsonut sen ihan vasta ensimmäisiä kertoja ja minä olen nyt katsonut sen tämän niin kuin viimeisen puolen vuoden sisällä vissiin 4 vai 5 kertaa läpi. Okay. Siitä vaan se on myös semmoinen tosi hauska ja lohdullinen. Mutta siis, ei, Gilmoren tytöt on, se on minun niin kuin, ihan ehdoton lemppari. Okei. Okay. Siis mun ongelma sen seitin kanssa, mä en ole enää varma siitä. Siitä on niin pitkä aika, kun mä katoin sen. Mä muistan vaan, että mulla oli jotain ongelmia sen kanssa, ja osa niistä oli
Osa liittyi ihan vaan niin kuin siihen, niin kuin iso osa oli liittyi pääasiassa ohjaamiseen. Mä niin kuin vihasin yli kaiken niiden mentaalisia orgioita, mitä ne harrasti. Se oli niin kuin, se oli semmoinen juttu, mistä mä vaan en tykännyt. Mä olin silleen, niin kuin, mua ei kiinnosta, mä ymmärrän, että te olette henkisesti yhdistetty toisiinne, mutta se, että te olette... Ootte niinku, se tuntuu vaan niinku jonkun perversiltä fantasialta. Joo, mulla on pakko sanoa, että mulla siitä lähti vähän semmoinen, ihan kuin se olisi ollut insestiä, vaikka se ei ollut. Kyllä, hipat. Nimenomaan. Jos sitä ei mieti, niin sehän on oikeasti hyvä sarja. Siis, hei, Kostal kirjoitti hyvän kommentin. Katon tätä, ajattelen, että molemmat teistä kirjoittaisi ällän aikasta. Olli ei ainakaan se osaa kirjoittaisi mieluummin oikein. Sori, pätkäs. Joo. Se on totta, mä en kirjoittaisi ällää äikästä. Mun, niin kuin mun, ylipäätään mun kieli, niin kuin Vanamo on lukenut muutamat mun pätkät, ja Vanamo on antanut mulle parhaita nimenomaan kielioppiin liittyviä vinkkejä, mitä, niin kuin, mitä mä oon käyttänyt sit tänä päivänä nyt sen jälkeen, mitä nyt varmaan pari kuukautta sitten. On se varmaan reilu pari kuukautta. Mä asuttiin vielä Helsingissä silloin. Kun sä niin tannoit mulle, ja mä oon, sen jälkeen mulle on jälleen kerran auennut vähän uusi maailma kirjoittamisen suhteen. Koska niin kuin mä tiedän, millä mä pystyn, niin kuin tiettyjä ilmaisuja mä pystyn paikkaamaan enemmän sopivilla, ja niin kuin enemmän semmoisilla, että teksti ei kärsi, luettavuus ei kärsi siitä, että mä päätän ilmaista jotain, koska mä voin jättää sieltä nimenomaan vaikka omistusliitteitä pois. Että Vanamo on meistä kanssa enemmän tommonen äikkänörtti, mä oon vaan ihminen, joka kirjoittaa. Joo, en miekään silti varmaan älä pystyisi kirjoittamaan, me veikkaa, että se jäisi niin kuin lukemisen ymmärtämisen takia vajaaksi, koska mulla on ADHD ja mulla on tosiaan kiire joka paikkaan. Kun mä luen kirjojakin, mä joudun lukemaan saman sivun monesti uudestaan, koska mulla on niin kauhean kiire, niin mä veikkaan, että mä jotenkin mokaisin sillä, että mä niin kuin en ymmärrä täysin lukemaani. Se olisi vaan pitusti rauhoittavia, että ne koetta. Vähän douppii. Ei se auta, pitäisi varmaan vetää vitusti kirja, niin se saattaisi toimia. Totta, niin aina mä unohan aina tämän. Aina Mintullekin mä sanon, kun Minttu on väsynyt, että pitäisikö sun vetää pirjä. Minttu on sanonut, no ei auta. Mintus tulee raketti, kun pitäisi rauhoittua. Mintu söi pameja, mitä silloin oltiin määrätty paniikkikohtauksiin. Ja sitten kun se söi pameja paniikkikohtaukseen, niin se lähtikin tapetoimaan seinää. Siinä missä normaalit ihmiset on silleen, okei, mä enää pysty. Ei ihan toimi. Kiinnostaa Vanamon mielipiteet autismisarjoista tai sarjoista, missä on ylipäätään niin autismirepresentaatioita. Sitten Hellforks laitoi, että Good Doctor on hyvä. Näyttää, että autistikin voi pärjätä haasteista huolimatta, että oma veli on vaikeasti autistinen. Antoi tsemppiä paljon näin poppoalle se sarja. Good Doctor ei ole hyvä representaatio autismista. Ihminen, joka on autismikirjolla, niin voi pärjätä. Se ei ole siinä, mutta siis hän kuuluu tähän pieneen osaan, jolla on savantismi myös. Eli ei, hän ei ole siis vain perusautisti, vaan hän on savantti. Mitä se tarkoittaa? Savantti tarkoittaa siis sitä, että puhutaan erityislahjakkuudesta. Eli sulla on esim. Semmoinen muisti, että sinä muistat kaiken, mitä sinä olet, vaikka eideettinen muisti. Voi olla, että sinä pystyt matematiikkaa laskemaan. Oletko nähnyt The Imitation Gamein? Joo, olen. Siinä sama keissi vissiin? Joo, niin se on savantismi. Okei. Okay. Ja niin pieni osa autosta on savantteja, että... Se on hyvin tylsää, kun aina mediassa on joko kaksi autismityyppiä, savantti tai sitten kehitysvammainen autisti. Autismin liitännäisenä on usein kehitysvamma, mikä on hyvä, että sitä näytetään, mutta kun ei ole koskaan mitään siltä väliltä, ei ole savantismin ja kehitysvammaisen autistin väliltä niin kuin sitä representaatio.
Okei, okay, joo, siis mä itse, tämä on jotain, mitä mä itse allekirjoitan kanssa, aina kun tulee selkeästi autistinen hahmo, niin kuin etenkin jos ajattelee keskivertojenkkidraamaa, niin se on aina joku, joka on superlahjakas tai superälykäs, kuten esimerkiksi Big Bang Theorissa Sheldon Cooper on hyvä esimerkki siitä. Mutta sekin on, tähän päivään asti ne sanoo, että ei ole autisti. Että niin kuin ne ei ole, se on autisti, siis kaikki ne on, kaikki ne miehet on. Ja se on hyvin selvää, että ne kaikki on, mutta Sheldon on se stereotypia Kyllä. autisti, että se on se the autisti siinä sarjassa. Mutta siis joo, Good Doctor ei ole huonoimmasta päästä, mutta ei se ole hyväkään. Kaikki nämä, minä vaan olen väsynyt siihen, että aina on tämä sama trope, että on aina joku superlahjakas tai sitten niin kuin kehitysvammainen autisti. Se, että se olisi Ei vaan kun... vähän outo. Niin. Se on se autismirepresentaatio, mitä mä itse tälle autistisen vaimon kanssa kaipaisin, että ollaan vähän kummallisia. Se on niin kuin, jos mun täytyy kuvailla, että okei, Olli, miten Mintusta näkee, että Minttu on autistinen, niin sanon vaan, että se on välillä vaan vähän kummallinen, että mä en aina ihan ymmärrä sitä. Koska niin, kato, kun ne aivot toimii eri tavalla kuin sinun Niin. aivot, niin ei Siis ymmärrä. mulla oli hirveet, niin kuin, mulla on aina ollut hirveet trust issues, mutta niin kuin, silloin kun me tutustuttiin Mintun kanssa, niin mun trust issues oli niin kuin kertaa 10 sen takia, koska mä en ikinä ajatellut, että mä oon tekemässä ihmisen kanssa, joka on vilpitön koko ajan. Minttu sanoo asioita vilpittömästi ja mietin silleen, että miksi sä sanot tommosen asian, että mitä sä yrität saavuttaa sillä. Mulla meni monta kuukautta, varmaan puoli vuotta meni ymmärtää, että Minttu vaan on semmoinen, että se on vilpitön. Että sanoisi jotain negatiivista tai positiivista, niin se on tosissaan. Minttu aina sanoi, että se on kirjaimellinen. Se on Joo. hyvin, hyvin pitkälti pitää paikkansa. Ja niin kuin mä en aina ymmärtänyt sitä, että minkä takia Minttu vaikka loukkaantuu jostain. Tänään on hyvä esimerkki. Tänään aamulla Minttu oli vähän pahalla mielellä, koska mä sanoin, että se on kiukuttelija. Ja mä en ymmärtänyt, että se oli pahalla mielellä siitä. Ja sitten se oli varmaan tunnin hiljaa, ja mä niin kuin en oikeastaan noteerannut sitä kummosesti, kun mä katsoin mun omaa videoa. Ja sit mä vähän paijaan se poskeen ja sanon sille, että kysyisit, että mikä on. Niin sitten se sanoo, että ei tunnu kivalta, että sanot, että mä oon kiukuttelija, vaikka mä en ole tehnyt mitään semmoista. Ja sitten mä olin niin kuin, jälleen kerran tulevaan semmoinen, että aah, no, niin kuin, en, niin kuin, en mä nyt tarkoittanut, että se oli paha asia. Se oli vaan viittaus, että Minttu oli ketipinoreissa. Joo, mutta Se on se, se tämän mitä... takia niin Niin. autistaa pitää kommunikoida suoraan, Kyllä. koska se ei muuten toimi. Kun tulee ihan liikaa väärinymmärryksiä ja väärinymmärrykset vasta niin vasta tuleekin paha mieli. Ja joo, samat supervoimat vituttaa. Autisteja on paljon erilaisia yhtä paljon kuin on niitä autistejakin. Ja ei voi olla sit täydellistä representaatiota, mutta voi olla parempi otanta tuolla mediassa siitä kirjosta. Joo, no varmasti pikkuhiljaa, kun mennään parempaan suuntaan sen suhteen. Ehkä niinku, hetkinen, kuka se oli? Ootsä kattonut Stranger Thingsia? Joo. Sä oot nähnyt neloskauden myös? Joo. Robin, vai mikä onkaan, se Mimmi, joka on autistinen, Joo, se on. joka on muka autistinen. Mä sanon, mä oon niinku, koska ne on päättänyt vasta neloskaudelle, että me tehdään siitä autisti. Sillä ei ollut mitään viitteitä niihin ongelmiin, mitä sillä oli neloskaudella, kolmoskaudella. Kolmoskaudella ei ollut mitään viitteitä niihin. Se oli niinku, okei, no siis, oliko se sun mielestä hyvä representaatio kuitenkin? Joo, ei mulla siinä ollut mitään vikaa. Minusta vaan se silleen niin kuin hauska, että kyllä sen huomasin aikaisemmissa, tai niin kuin aikaisemmin, kun ne on sanonut siitä. Tai siis, Ei, mä oon täysin eri mieltä. Ihan oikeasti pelkästään se, että se oli sosiaalisesti vaikea. Se ei ollut ennen neloskautta sosiaalisesti vaikea ikinä. Se on mun suurin ongelma. niin, mutta kun ei kaikki autistit ole sosiaalisesti vaikeita. Niin, mutta se ei ollut, kunnes se yhtäkkiä oli. Se on ihan totta, mutta okei, minä liian syvälle, kun mä olen miettinyt sitä, että jos on opetellut sitä tässä siinä välissä, kun ei me ei olla nähty, niin se on opetellut anmaskaamissa. Okei, poikka. Ysärillä vai kasarilla?
Kyllä, joo. Minun mielestä minä muistan, että mies silloin kun, olisiko se ollut kolmostuottis, niin minun mielestä tästä käytiin keskustelua ihan tuolla autismiyhteisössä, että vittu toi Robin, se on oikeasti aika autisti. Niin kun, minun mielestä siitä oli ihan siis keskustelua, mutta niin just nimenomaan autistien toimesta. Niin, no en mä tiedä, niin onko ne ottanut sieltä kimmokkeen, että okei, että autistit tykkäs tästä. Autistit samaistu tähän. Niin kuin mun Sitten on... minä mietin, että onko ne sitten ollut silleen, että okei, no hei, ne näki tässä toki autismia, että tehdäänkö siitä autisti. Ja sitten ne on tehnyt, niin kun, lisännyt siihen niitä piirteitä, kun ne olisi voinut vain jättää sen siihen. Siis mä luulen, että mikäli niillä on ollut ajatus, että se on autisti, iso ongelma on vaan se, että mä en tykännyt neloskaudesta muutenkaan, koska sieltä ei ole leikattu vittu mitään pois. Että jos ne olisi pitänyt sen kompaktina normaalina kautena, niin siellä tuskin olisi ollut näitä Robinin randomeita. Ole niin vaikea, en pysty kommunikoimaan, en pysty keskittymään yhteen asiaan kerrallaan, niitä ei myöskään olisi ollut siellä koko ajan, jos ne olisi vittu käyttänyt saksia sitä julkaistaessa. Että voisi olla, että ne on halunnut vähän enemmän tuoda sitä näkyville, mutta että niin kuin Robin oli niin pienessä osassa kuitenkin, niin kuin niin marginaalisessa osassa siinä, että millainen se oli kolmoskaudella kuitenkin. Että ehkä musta varmaan neloskaudella sitä vaan tuotiin yhtäkkiä tosi paljon näkyville suhteessa siihen, kuinka paljon siellä oli hahmoja. Että jos ne on päättänyt sinne lyödä näitä piirteitä, niin jos ne olisi päättänyt leikata, niin iso osa niistä olisi varmaan leikattu pois. Se voi olla iso syy, minkä takia se häiritsee mua. Ylipäätään siellä muutettiin tosi paljon, hirveän paljon niin kuin kolmosen ja neloskauden välillä, ja etenkin ykkösen ja neloskauden välillä, mutta niin kuin, mä en tykännyt Stranger Thingsin neloskaudesta yhtään. Se oli niin huonosti toteutettu. Budjetti kasvaa, Tuli ja tosi puuduttava. se oli niin paljon kaikkea turhaa. Niin paljon kaikkea Joo. turhaa. Siitä oltaisiin voitu leikkaa puolet pois, ja se olisi ollut paljon parempi. Joo, ja siis, en mietiä, minun mielestä se oli ensimmäinen tuotantokausi, missä mulla teki vaikeaa niin kuin katsoa, ja ei ollut niin innostunut uudesta jaksosta. Et minä en ollut silleen, seuraava jakso, että se oli ensimmäinen tuotteessa, missä minulla oli vähän semmoinen, okei, okay, no seuraava jakso sitten. Siis tiedätkö, tuntui vähän työläältä katsoa. Ja varmaan just siis siksi, että sitä ei oltu editoitu. Niin, joo. Yksi suurin syy sille, minkä takia mä en usko siihen, että Robin oli alun perin ajatuksena niin kuin, että tarkoitus oli olla autistinen hahmo, on ihan puhtaasti sen takia, koska ne on kussun representaatiota siinä muutenkin. Mikä sen musta jätkä nimi? Lukas, oliko se Lukas, se musta jätkä? Joo. Ne on tehnyt, ne neloskaudelle teki siitä kanssa niin kuin stereotyyppisen ysäri mustan, että ne ainoa tapa, millä tapaa se oli relevantti, oli, että sitten tehtiin urheilija, ja sen jälkeen se puukotti sen kavereita selkää. Ja sitä ennen sen pikkusisko, joka me nähtiin kolmoskaudella ekaa kertaa, sen pikkusisko oli käyttäytynyt niin kuin taas karikatyyri, mustan kasvatuksen saaneesta tytöstä. Se käyttäytyi niin kuin nimenomaan semmoinen musta nainen, joka on kova ääninen, tosi säsi ja tosi, tosi vittuileva, hauska. Ja tosi, niin, ja niin kuin oikeasti sen ei olisi pitänyt olla semmoinen, koska niiden perhe on kasvanut, ne on nimenomaan Ysärillä, ja ne elää esikaupunkialueella, missä porukka on ihan vitu rasistista. Niiden vanhemmat käyttäytyi niin kuin keskivertovalkoiset. Mistä ihmeestä tämä sen pikkusisko on oppinut tämmöisen käyttäytymismallin? Vastaus on ei mistään. Ja mistä Lukas on myös oppinut yhtäkkiä se, että siitä tulee atleetti. Aivan ilman mitään. Niin kuin, me ei olla nähty siitä atleettista puolta missään kohtaa. Yhtäkkiä se on koripallopelaaja. Et niin kuin, tämä on se syy, minkä takia mä en usko siihen, että ne on ollut silleen, että tämä on orgaanista representaatiota, koska ne ei ole tehnyt sitä ennenkään. Mutta niin kun, jos miettii siinä semmoista niin kun, autismirepresentaatiota, niin siis Will Byers. Sni. Se on todella, todella, todella minun mielestä niin kun, hyvin toteutettu. Että jos miettii, että miltä autismi näyttää, jos et tiedä, että joku on autisti ja sitten niin kun, et mieti sitä.
Niin se on se. Kyllä. Siinä näkyy, kun se stimmaa, se heijaa vähän väliä puolelta toiselle koko vartaloa. Sillä on semmoista vaikeutta sosiaalisissa tilanteissa. Se on, sillä on sellaista tietynlaista niin kuin ahdistusta ihmisjoukoissa. Se tarvii paljon aikaa yksin. Että se tarvii, sen pitää päästä sinne, mikä vituun asshole vittu onkaan. Sillä on se oma paikka. Se, minun mielestä se on aika hyvää representaatiota, mutta sehän ei tietenkään ole autis. Niin, niin kuin siis, koska niin kuin oikeasti mun mielestä on aina niin kuvaavaa, koska kun Minttu kertoi mulle, että se on autisti, se oli, oltiin tunnettu siinä kohtaa vuosi tai jotain, ei niin paljon, vajaa vuosi, 10 kuukautta tota sinne päin. Kun Minttu kertoi, olin, silloin mulla tuli semmoinen, okei. Koska niin kuin sitä ennen ainoa, mitä mä oon ajatellut, on, että mä en ihan ymmärrä aina. Ja niin kuin se oli juttu, mikä helpotti mua yhtäkkiä ymmärtämään, miksi mä en ole ymmärtänyt. Ei se ollut mikään semmoinen, että mun ensimmäinen ajatus on, että vittu autisti. Vaan että se nimenomaan se, mitä mä oon havainnoinut, on vaan ja ainoastaan sitä, että joku tuntuu epänormaalilta. Joku tuntuu semmoiselta, mihin mä en ole tottunut. Sinulle, joka on oletettavasti ei autisti, niin se tuntuu poikkeavalta. Siis nimenomaan poikkeava on parempi korrekti termi, olet oikeassa. Joo, se ei kuulosta niin ilkeältä, kun sanoo poikkeava.